me tender, love me too. Kontrolleri. Tervetuloa Kontrolleri-podcastin 77. osan pariin. Matka on ollut pitkä, olemme... Ja kivinen. Kyllä, se on erittäin okainen ollut jopa. Olemme Suomen johtava... ja suora puhe. Millä perusteella? Sun lupaukset tulee jostain. Mitä joka jakson alkuun uusi lupaus, katteeton lupaus. Studiossa tänään Julle. Moi. Pasi. Hei. Konsta. Terve. Ja minä olen Markus. Ja meidän seuraajammehan jo tietävät, mutta kerrotaan. Meidät löytää eri somekanavista Kontrolleri nimellä Twitteristä, Instagramista, Facebookista ja tietenkin, jos et katso tätä YouTubessa, niin käy katsomassa videopeliaiheinen kanavamme kaikki ne sisältöineen Kontrolleri nimeltä YouTubesta. Ja ääniversiota Konsta löytyy Audioboomista. Kyllä, ja Spotifysta. Spotifysta nykyään. Ja sitten totta kai myöskin noista podcast applikaatioista, mitä ikinä nyt tykkäätkään käyttää. Kyllä, juuri näin. Meillä on tällä kertaa aiheena rakkaus videopelissä mahdollisesti, tai ihmissuhteet. Otetaan ehkä tämmöinen vähän laajempi käsite. Kuin koska me ei pystytty millään keksimään yli kahta toimivaa ja uskottavaa ihmissuhdetta videopelin koko historian aikana. Niin ehkä me otetaan myös niitä varoittavia esimerkkejä, miten ei kannata aihetta lähestyä, mutta lähdetään kuitenkin kuulumiskierroksesta liian. Ja tämäkin aihe muuten taisi tulla Twitterissä, joten kannattaa ottaa somekanavan. Kyllä, kyllä. Näin helposti Twitterissä voit vaikuttaa. Kyllä. Ja myös Discordin kautta meitä kannattaa lähestyä, sehän löytyy tuosta jakson kuvauksesta. Julius, sieltä pöydän toisesta päästä, miten on mennyt sitten viime kerran? Ei oikein kummempaa. Mä tässä nyt olen auttanut Inssin työstämisen vihdoinkin. Koulu lähenee loppuaan, niin kuin viime kerrallakin, ja odottelen ihan sikana soittoa työmahdollisuuksiin liittyen, joten mä elän periaatteessa helvetissä tällä hetkellä, koska se puhelu voi tulla milloin vain, voi olla kieltävä tai myönteinen, mutta eiköhän nyt toimistoaikoja seuraa. Nukut hands-free korvassa. Niin, saan varmaan nukkua ihan hyvin. On alkanut pelaa Red Dead Redemptionia nyt vihdoinkin niin kuin kunnolla. Ja kyllä se on ansainnut kaikki ne kehut ja tykkään ihan vitusti ja silleen. Ei muuta. Enää jahista se, että voi nostaa vain yhden asian kerrallaan vai? No ei, kyllä siihen tottuu ja kyllä siihen ehkä jossain vaiheessa. Silti laskea sillä user experience se negatiivisella tavalla? On se edelleen silleen negatiivinen, joo, mutta ehkä... Sellaista pikku krääsän keräilyä ei enää sitten jossain vaiheessa tapahdu niin paljon, että siinä kun te ryöstellään jotain isompia juttuja, josta saa ihan helvetisti fyrkkaa, niin en mä tiedä. Ei tarvi jokaista aprikoosipurkkia enää. Viedä takaisin, viedä kaniin. se on just kun menee siellä kotiteltta. Teltta-alueella niin keräilemään niitä tavaroita, tässä niin siinä menee hetki. Tässä on purkeinen aprikoosi, saisiko korttiin vähän? Korttiin pari ammusta, niin voisin ryöstää pankki. Yhtäkkiä Spede Pasanen on myymässä aprikoosi. Ja Hämeen Itain on mukana. Kyllä. Haluaisin vielä kuulla kaikilta, nyt kun käydään läpi kuulumisia, että miten aiot juhlistaa ystävänpäivää, jos on puoliso tai kuvitteellinen sellainen? Joo. Kiitos, että pääsit muuta. Kaikki on hyvin, ei sitä koskaan tiedä, tässä on monta päivää vielä ennen. Niin, mahdollisuuksia niin. On monet, mutta katsotaan, jos lähdetään vaikka näistä bachelor-konsta. Todennäköisemmistä. No. Tämä on aika niippi, tämä on aika surullinen. Tämä on Julle, anna tulla. On tässä kai jotain paineita, että pitäisi jotain tehdä, koska ensimmäinen ystävänpäivä ukkomiehenä. Voi mutta voi. Musta tuntuu, että me mennään varmaan... Skitsinahmoja tässä aina istuu tähän pöytään välillä. Tämä putouksen kausi. Minä ja emäntä mennään tuonne ulos syömään isolle kirkolle. Okei. Okay. Hevo vossikka kyydillä meitä. En tiedä. Jotain pitää keksiä vielä. Noniin. Okei. Okay. Suklaarasia ja ruusuja siis paniikissa lähikaupasta. Mitäs Pasi? No mulla on siinä mielessä helppo tilanne, että mulla on ystävänpäiväsuunnitelmat jo ready, koska neidin eräs ystävä tulee käymään, joka asuu Joensuussa, niin tulee käymään Helsingissä just ystävänpäivänä, niin semmoinen tilaisuus, että pitää sitten tavata häntäkin tässä samalla. Niin se on helppo sitten hoitaa siinä samalla, ei tarvitse suunnitella itse mitään sen kummempaa, suunnitelmat on menee vaan mukaan. Ja...
Live with the moment. Onko se hyvän näköinen? Oh. Nice. Joensuun. Voiko tulla mukaan? Tervetuloa. Pidetään ystävänpäivä yhdessä. Eli miten koostaako juhlistaa stalkkaamalla Voiko tulla mukaan? Voit, kunhan sovituu 100 metriä. Kunhan ne maahanmuuttojutut jätät sitten. Ikkunan takaa nousee pää sieltä. Kalju kiiltää hiestä. Katson, kun muilla on mukavaa. Kuihtuneet ruusut kädessä siellä ulkona. -1, -2 astetta pakkasta. Niin totta kai kohdasta tulee ruusujen kanssa. Seisomaan ikkunan taakse. Rusettikaulaa. En mä tiedä. Se, mä tykkään haastaa itseäni, niin jos nyt jonkin näköisen itsenäisyyspäivätreffit, se olisikin hyvä tässä vaiheessa sopia, mutta myöskin ystävänpäiväksi. Niin Marseilta löytyy kavereita. Se jonkun Tinder-hupakon, jos vesi onnekin. Okei. Anteeksi, mitä mä oikein puhun? Se, niin. Minähän tässä se hupakko olen, niin. Eli hupiukko. Halpa ja aina valmis, onko se niin vai? Kyllä, se sama mitä haetaan Mäkkäristä, niin minä olen sellainen, eli helppo ja nopeeta. Padapapa. Mä tykkään ystävänpäivästä. Mä mennään sanonut koko ajan itsenäisyyspäivä. No, koska sä oot itsenäinen mies. Sä et ystävänpäivää tarvitse. Ole ylpeä siitä. Mä oon siis tykännyt tuosta pakotetusta amerikkalaisesta ystävänpäivästä, mikä nyt on Halloweenin myötä myöskin saapunut Suomeen. Mm-hmm. Niin siis digaan ajatuksesta, että niinku huomioidaan se lähimmäisin siinä. Suomessahan ystävänpäivä oli tosi kauan semmoista, että niinku kavereihin keskitytään. Niin oikeasti ystäviin. Niin, että ei ollut pelkästään sitä Valentine. Joo, siinä se on muuttunut. Mm. Joo, se on toi, kun internet yhdistää kansoja, niin tuommoiset juhlapyhätkin menee yhdeksi mössöksi. Siis mä tykkään siitä, kun itse on elänyt just siinä murroksessa, niin se on semmoista vaihtelua ehkä enemmänkin itselle. Mm. Niin kyllä niin kuin jotain spessua pitäisi ehkä kehittää sitten jollekin, mutta kun ei ole vielä tiedossa, että kenelle, mutta tässä voi sitten haastaa itsensä, että kenet vie ulos syömään ja sitten häätää kotiinsa, että voi itse mennä kotiin pelaa CS. Yhteydenottopyyntö ja myös mainostusasioissa voi jättää konstalle controlleri.kanava@gmail.com. Mä luen sitä myöskin ystävän päivänä, että jos... YouTuben oma napakymppi. Siinä päivänä haluat herra X:n tavoittaa, niin Ja lähtee mäkkäritreffeille. No oikeastaan käydään ne kuulumista sitten tämän jälkeen. Markus, mitä sä aiot tehdä ystävän päivänä? No neiti on meillä pikkasen niin kuin viitannut, että nyt pitäisi ehkä jotain spesiaalia tehdä. Näin 6 vuoden tekemättömyyden jälkeen. Kyllä, että on nyt niin kuin... Ei nyt voi Destinyä 5. ystävänpäivää putkeen pelata. Se on vasta julkaisu. Katso, täällä on sydämiä. Ruikkuu tästä puusta. Ei, hän todennäköisesti ei ehdittä kuulemaan ennen kuin H-hetki on. Eli mä oon järjestänyt meille meidän ensimmäisten treffien ravintolaan saman pöydän. Saks mäkkäris pöytiinkin. Jumalauta! Mä odotin tästä. Martin, sä olis tullut Konstalta. Ja täällä vielä mun pöytää siellä. Jesus. Mä en ole hyvä pysty. Ei, toi oli. Julle odotti tätä näin. Syötä tuli lapaan ja kyllä mummo soi. Nyt. Se oli one timer. Ja sitä rataa. Eli veikkaan, että uppoo aika hyvin tämä ele. Siis jo pelkästään toinen, että kun menee samaan raflaan, niin se on näinä aikoina, kun rafla vaihtaa omistajaa ja nimeä se harva se päivä. Niin mikään ei ole pysyvää enää, niin minä haluan olla tästä tämä pysyvyyden symboli. Sinä olet se pysyvä. Minä olen se, ei se ravinto. Mutta semmoset. Mikä mesto on hyvä? Erittäin hyvä. Olen ylpeä. Uskaltaako Markus kertoa? Mä en koskaan tule stalkereita pilaamaan, jolloin Julle tulee. Mä oon jo Pasin kanssa. Julle pölli sulla idean. Sulla on jo suunnitelma. Sä nyt feit. Sen verran sanoit, että totta kai pitää olla kaunotare ja kulkuri meininkin italialainen ravintola. No, aion ottaa lihapulloja. Rosso on hyvä kyllä. Niillä on paras kastike. Niillä on paras salatikastike. Esen kastike. Se on kans hyvä. Ja pöytäkin on varmasti samassa paikkaa kuin sisustettu jo uusiksi 20 vuotta. Kuulumisista. Ja setokortilla saa kyllä bonusit omaa taas. Omistaja etuuksia siinä. Ja maksutapa etua. Okay. Ja kuulumisista pitää sanoa sen verran, että koska tämä on ollut tämmöistä kahden viikon helvetti, että kai sä muistat, että on tulossa ystävänpäivä, niin mun elämäni on ollut sitä. Olen ollut koiran kopissa. Niin, sekin vielä, että me ollaan tuolla kontrolleerin sisäisen viestinnän WhatsAppissa ollaan. Niin ystävänpäivä on tulossa, että voitaisiin siitä tehdä
valita jokin aihe podcastiin. Ja sitten vielä, ai niin. Sitten vielä emäntäkin kotosalla. Niin. Mä en muista yhtään, kenellä oli vaimo, kenellä emäntä. Emäntä on ihan hyvä yleensä. Me ei vielä ollut niin, että me oltiin eka sovittu tähän torstaille, eli ystävänpäiväksi tämä casting nauhoitus, ennen kuin joku muistutti, että... Niin, voisi olla vähän huono. Niin. Torstalle ei käynyt. Sori, mä käyn ihan nopea hoitaa yhden jutun. Otsikko avioero. Ei mene kuin tunti kaksi. Mutta se... No mutta Marjus, mitä muuta sulle kuuluu? No siis, sä vähän kävit tuossa kuulumisiin, mutta kyllä sulle nyt jotain muuta kuuluu. On. Siis meillä on ollut ihan rattosaa. Ja nyt on molemmat saanut sisustaa niin kuin asuntoa uusiksi niin kuin omalta osalta. Eli siis vaimoke on ottanut koko 5 kilon hienosäätölekan kantava seinä. Hän on hoitanut niin kuin koko muun asunnon, mutta mulla on se 14 neliön työhuone siellä. Leikkikulma siellä. Niin, mulla on se oma pallomeri siellä. Kyllä. Mä oon kuullut tämän tarinan ennenkin, tai jotenkin toisintoa jostain. Joo, kyllä. Niin, nyt mä oon eteenpäin vienyt sitä sillä, että mä oon käynyt kaikki mun retrokonsolit läpi, ja itse asiassa niin tutustunut uudestaan, niin mitä niissä laatikoissa, mitkä siellä anttilomaisesti on sinne hyllyyn laitettu, niin mitä niissä on sisällä. Ja se oli mielenkiintoisia yllätyksiä. Se oli muun muassa niin kuin semmoinen läjä PlayStation 1-pelejä, mitä mä en edes muistanut, että mä oon omistanut. Eli todennäköisesti, että jos kaverit... Saati, että muistat, että oli olemassa. Jos kaverit kuuntelee ja teiltä puuttuu pelejä, niin pistäkää viestiä ja saa kuvausta vastaan ylimääräisiä, mitä siellä oli. Ainakin NHL 2000 oli... Se on hyvä. Siitä oli 4 kappaletta. Se on varmaan NRJ:stä toiseksi paras. On. 98 jälkeen. Sen jälkeen ei 2001 mitään. Oli paras, koska siinä tuli eka kertaa SM-liiga, niin PC-puolella. Aha. Bondage liiga on hyvä. Konsta, mitä sä meinaat nyt? Tai mitä sulla on tapahtunut? Kuhumiset. Siis itse asiassa äärimmäisen hyvä kysymys. Se munhan piti siis pelatakin tässä välissä, mutta mulla on aika mennyt lähinnä South Parkin katsomiseen ja töiden tekemiseen, niin se ei ole ollut mitenkään kivaa. Apexiikin pitäisi päästä testailemaan. Se just sovittiin kaverin kanssa, että huomenna mentäisi vähän speilaa, koska siinähän on pakotettu noin 3 tiimit. Siihen alkuun, että saa sinne randominkin mukaan, jos haluaa välttämättä mennä pelaamaan, mutta se ei ole kuulemma ihan niin hauskaa. No mä voin tuoda teidän kanssa pelaa, jos sopii. Joo, totta kai. Otetaan sut messiin. Hyvä. PC-llä me pelataan sitä. No niin, loistavaa. Itse asiassa kohta puoliin mä oon tässä alkanut odottamaan, kun kuuta nousevaa sitä, että paljastetaan Aalto-yliopiston taidekorkeakoulun, tai siis taidekorkeakouluhan on siitä nimestä pudonnut jo tässä vaiheessa täysin, Aalto. Mutta se on pelkästään Aalto-yliopisto, ja siellä on elokuva-äänitys- ja äänisuunnittelu koulutuslinja, niin siellä ennakkotehtävät julkaistaan nyt vähän päälle kuukauden päästä, niin tässä on hyvä hetki aikaa, ennen kuin saa edes hakea sinne ja pääsee tekemään niitä, mutta mä oon jo varannut duunista viikon verran lomaa, että pääsee tykittämään. Ennakkotehtävä. Julius on puhunut niin lämpimän sävyn tuosta, että kuinka helppoa ja hauskaa on opiskella ja mennä naimisiin siis samalla. Ja se olla käytännössä siis ihan puilla paljaalla ja itsellä siis summit tässä näin hakusessa. Nice. Nyt se on, pääsee koulusta niin kotia katsomaan YouTube-videoita ja Video. Pötköttää. Sitten mennään pöytkyttelemään. Mutta se koulu nyt on vallannut mun sydämen ja mielen, että sitä mä oon niinku lähinnä ottanut selvää tässä näin viimeiset viikon. Erinomaista. Aijaan. Pasi, mitä sulle kuuluu? Eipä mulle nyt oikein mitään. Tässä nyt on niin vilkas julkaisutahti meillä, ettei kerkeä enää tapahtumaan mitään kästien välissä. Kuten viime kerralla sanoin, ei mitään. Niin. ei ole mitään hassuja sattumuksia. Tosi tämä asia selville viime kerralla. Eipä nyt ole oikeastaan mitään. Nyt on taas ollut tämmöinen 2 viikon jakso, näitä tulee, kun ei oikein tee mitään. Se on yllättävä positio. Näitä nyt tulee, kun ei vaan tee mitään. Mainio valehasu Matti Nykänen. Rest in peace. Ja nyt on pari viikkoa vaan tehnyt töitä ja katsellut kotona YouTube-videoita ja siinäpä se nyt on aika lailla ollut. Klassikko. Nyt ei ole mitään sanottavaa. Tosiaan pitää suositella Apexia kaikille. Tästä no mäkin sitä yhden pelin pelasin, mutta se on Battle Royale, se oli taas sitä varttia nähdä, ketä sitten kuolee. Siinä on vähän sitä samaa, mutta siis pari juttua, mitkä tekee sitä mun mielestä poikkeuksellisen innovatiiviselta. Aluksi sehän tuli tosi niinku yllättäen. Mulla ei ollut mitään hajua siitä. Ja pyytämättä. Niin se oli samana päivänä, kun se julkaistiin, niin se oli livenä. Päivä ennen tuli huhu, että hei, huomenna Respawn
tekee jotain. Niin kuin julkistaa sen. Okay. Ja sitten se oli heti livenä. Okay. Ja siis 10 miljoonaa pelaajaa 3 päivässä. Eli se on nyt kauppojen hyllyillä. Rikkoi ja hinta on 99.99. Eli 0 euroa. 0 0 0 0 0. Kyllä. Fortnite ennätys meni rikki, mikä vissiin merkitsee kyllä jotain. Ihan julkaisus, on mennyt. Julkaisuslatauksia. Niin, taisi pelaaja lyhyen ajan sisällä. Se oli niin kova. Joo, ja siis tosiaan, niin kuin Konstantin sanoi, niin pakottaa 3 pelaajan tiimeihin. 8 hahmoa on nyt aluksi. 6 on auki heti, 2 saa ostettua, kun pelaa tarpeeksi paljon, tietenkin saa valuuttaa, millä voi ostaa. Kauan siinä menee, että ne 2 auki? Aika kauan. 12 000 sellaista punaista kolikkoa tarttii, että saa yhden hahmon auki. Ei vitsi, eri värisiä kolikoita. Joo, niitä tulee 600 per leveli, eli siitä voi laskea. Voi juklia. Mutta tosiaan siis sopii pelaajille, jotka ei halua kommunikoida, siis chatin välityksellä. Siinä, voi, niin kuin, siinä on sellainen pingausominaisuus, jossa voit niin kuin, kaikkea mitä sä tähtäät, painat R1 pleikkarilla, niin sä pystyt laittaa tuommoisen niin kuin merkin. Ai sama mitä Portal 2 teki silloin aikanaan. Tavallaan, mutta siis monimutkaisempi, eli se riippuu kontekstista, mitä sä teet. Eli siis se, jos on varuste, sä sanot, että mä haluun ton. Joo. Älä, muuten ei voi koskea siellä silloin. Tuo on mulle. Niin. Että se on vähän niin kuin jalostettu siitä. Niin. Tuolla on vihollinen, se on tuolla. Sun ei tarvitse sanoa, että tuolla on vihollinen missä. Joo. Suunta horisontista. Se on hirveätä, mitä niin kuin ihminen voi tehdä. Pelaa tätä pukkia. Takana. Joo. Ahaa. Kenen? Niin kuin, tai sitten niitä suunta 255, 3 vihollista. Mitä helvettiä, sitten sä oot kuollut. Rupet nakuttelemaan samalla lailla kuin tämä kassakaappi. Siellä on 255. Tai sitten mennään jonnekin. Ihan alusta alkaa se, että yksi tyyppi on Jumpmaster, mikä vie sut, kaikki 3 on kiinni siinä ryhmäjohtajassa, mikä menee keulalla, niin se päättäminen, hypätään, sä voit kyllä erota siitä, mutta siis ei tule sitä sekannusta, että minne hypätään, joku ei ymmärrä, hyppää väärin. Tämä on niin kuin aloittelija ystävällinen. Niin, että niin kuin, olisiko tästä tämä ease in tuohon Battle Royale-maailmaan, koska mä pääsin tuolla Twitterissäkin vitsailemaan, että voisiko tulla vielä jo yksi Battle Royale-peli, kyllä, koska niitä ei, ole, niitä ei ole ihan tarpeeksi. Heittikö kukaan sulle vastavitsi, että voisiko vielä tulla yksi vitsi näistä Battle Royale-peleistä? Ei, mutta sieltä tuli ihan hyvä vastaista NHL:stä on tulossa kuulemma niin, että kaukalo pienenee. Ja niin kauan, kun siellä on enää yksi lähtöä, joka ei ole kärsinyt aivopaurioista. No ihan on hyvä. Hieno. Kiitoksia paljon Jani, jos muistan nimesi oikein. Huumori ei ole kuollut. Ei. Mutta joo, sitä nyt huomenna sitten testailuun iltasella. On ehdottomasti paras kyllä Battle Royale, mitä mä oon pelannut. Siis näistä isoista kaikista on jonkinlaiset tyypit. PUBGia ehkä eniten, ja siinä oli oma ärsyttävyytensä. Ja tosi niin kuin hauska semmoinen, puhuttiin tuossa ennen kuin mikit laitettiin päälle, että niin kuin vähän Overwatch-henkistä, koska niillä hahmoilla on oikeasti omat uniikit skillit. No niin, että siellä on tankkia, siellä on support-klasseja, siellä on depsi-klasseja. Joo, ja niillä on sitten niin kuin erilaisia ultimaate-skillejä, mitkä tulee sitten sen ajan kanssa latautuu. Mulla friendi valitti, että se siinä ultien latautumisessa ei ollut mitään järkeä, koska kaikki on niin kuin muuten RNG-based, niin ne ultit tuntui tosi hassulta siinä. Niin, siis mutta mä en tiedä, että puhuiko vähän ihan läpi ja päänsä, että mä annan itse omat mahdollisuuteni. Joo, mä en nyt ihan ymmärrä, mitä hän tarkoittaa sillä, mutta siis siinä on tapoja kyllä myös kiihdyttää sitä, siinä on sellaisia stimulantteja. Mitkä esimerkiksi nostaa. Taposta sä saat. Se. Mun mielestä, en mä muista, että onko tapot niitä, mutta siinä on taas se kilpimenetelmä, että siinä on niinku eri tasoisia panssareita, ja sitten sä lataat semmoista erilaista energiaa, sä voit parantaa itseä, saat HP takaisin, ja sitten niin kuinka hyvä panssari sulla on, sitä enemmän saat semmoista energiaa kilpeen, mikä taas ei... Niin kuin Warhammer 40K, se oli vähän saman tyyli. Sulla on pattereita, mitä sä nuoleskelet, niin saat energiaa sitten niistä. Mutta siis aivan mahtava ilmanen, kaikilla isoilla alustoilla testatkaa ihmeessä. Ehkä se tulee Switchillekin joskus. Toinen juttu, mistä mä haluaisin puhua on, me ollaan aikaisemmin, tai mä en tiedä ollaanko me koskaan puhuttu Steamista silleen suoraan, varauksettomasti. Ollaan sitä joskus valiteltu. Kyllä mä olen siitä ollut aika suoraan. Steam on ollut parhaimmillaan mahtava alusta. Mulla on aina ollut aika neutraali. Se on vähän niin kuin se on perusasia. Se on niin kuin silleen, että mitä mieltä sä Steamista? No se on Steam. Se on isoin, mahtavin, ainoa vaihtoehto monelle. Jos haluaa jonkun pelin ostaa digitaalisesti PC:llä, niin se on Steam. Ei siellä niin kuin ole vaihtoehtoja. Nyt on niitä vaihtoehtoja ruvennut tulee. Erityisesti toi Epicin, eli justiin Fortnitein julkaisija ja kustantajan
heidän ylläpitämänsä kauppaa, ja tämä Epic Game Store on tullut isona, ja muun muassa Division 2 ja viimeisimpänä Metro Exoduksen ottanut ajastetuksi eksklusiiviksi. Eikö tuo Uplayhin sitten se Division vai mitä? Ei, niillä Uplay on kuollut. Onko kuollut? Mitä? Uplay, ei mun mielestä Uplay launcheri ei ole enää olemassakaan. Eliks jossain vaiheessa? Mulla on se ainakin mulla on se vielä siis koneellain. Mullakin mun asennettuna niin rare. Siis ne. Heipä hei Kontrolleri-podcastin kuuntelijat, tässä Markus tuosta Kontrolleri-podcastista terve. Kävi tuossa silleen hassusti, että tuli vähän liioteltua Uplay Launcherin tilannetta, eli omakohtainen tilanne oli pitkään se, että jostain syystä toi launcheri oli asentunut mun koneelle useita kertoja päällekkäin, ei siksi suostunut päivittää ja jotenkin jäi sitten varmaan puolen vuoden ajalta semmoinen fiilis, että nyt joko tämä on poistunut käytöstä tai jotain muuta tässä on vikana, mutta laitetaan kuitenkin ne skumpat takaisin pulloon, hatut takaisin Tigerin hyllylle ja pahoittelut tästä misinformaatiosta. No niin pojat, jatkakaa. Siis kovat myyntiin. siis kai sulla on pelejä, jos sulla on asennettuna pelejä, niin kai sen kautta toimii, mutta siis jatkossa tulee sitten niinku muualla. No se on yhden aikakauden loppu. Kiitos Ubisoft. Mun mielestä oli mahtavaa se sirho, että sieltä tuli niitä pisteitä. Ja, ne pisteet oli kyllä kiva. Ja sitten niin, se pystyi ostamaan aseita ja muita. Ja aseita peleihin. Kyllä se oli Assassin's Creed ainakin ilmaiset perkit sieltä. Ja sama juttu. Rest in peace. Joo. Kiitos Ubisoft kyllä siitä, joo. Sieltä PC-puolella kova kiinnitys tosiaan. Metro Exoduksesta vähän semmoinen negatiivisempi twangi. Mm-hmm. Eli Steamissa oli pitkään ennakkotilattavissa, ihmiset ennakkotilasti teki suuri fanikunta aikaisempien pelien perusteella. Ja sitten kävikin niin, että hypättiin Epicin kelkkaan, eli Epic tarjosi parempaa diiliä, enemmän rahaa pelintekijöille ja muuta. Pelitekijöille vai julkaisijoille? Oliko siitä sanottu jotain, että saiko ne jonkun erikoisdiilin vai onko se ihan vain, koska Epicissä on yleisesti paremmat olosuhteet? Ja siis se on kuin Valvella vai? Siis, niin siis että ne ottaa vaan 12%. Kyllä se niinku, siis se kuulostaa järkevältä. Siis niin, Steamissa oli joku. Tekikö ne jonkun diilin sen lisäksi? Niinku? No sitähän ei voi tietää, mutta siis Steam ottaa mun mielestä lähtökohtaisesti 30% myynneistä. Ja sitten se menee jotenkin, että jos tulee niinku tosi suosittu peli, joku 50 miljoonaa, niin se on enää, se tekee 50 miljoonaa tulosta siis, niin sitten se on joku 20%. Eli toisin sanoen pieniä firmoja ei suosita mitenkään, niin, mutta isoja firmoja kyllä. No mutta Steamillähän taas on nämä Greenlit ja se Lit AF. Greenlit AF ja Lit AF olisi kova programmi. Epic Games silva Greenlit AF. Joo, kyllä. Mun mielestä siis tavallaan ymmärrän täysin, että miksi pelit siirtyy rahan perässä, koska bisnestä niillä tehdään kuitenkin lähtökohtaisesti. Ja siis sehän on silleen, että jos ajatellaan, että joku muu pystyy tarjoamaan vastaavan palvelun melkein kolmasosalla kustannuksista, niin eihän se nyt voi niinku olla huono veto välttämättä. Niin, paitsi jos sä suututat tuolla tavalla, miten suututat. Nyt on käynyt, niin tässä on jengi, mutta ainahan tämä on. Mä oon niin skeptinen aina näistä mäkättäjistä, kun ne koskaan ei oikein johda mihinkään. Länkyttävät vaan. Niin, no siis suuri osa jengistä ostaa se ja sitten se mäkättävä osapuoli ostaa se alesta sitten myöhemmin kuitenkin. Tai piratti. Siis niin. Mä tajun, että niinku, se, eikö sieltä ollut kuitenkin niinku fyrkat tullut takaisin ennakkotilauksesta? Mä en ole ihan nyt varma, miten toi menee. Eli siis vuoden eksklusiividiili on Epicin kanssa. Metro Exoduksesta. Joo. Ja sitä oli kuitenkin siis pitkän aikaa ollut tosiaan ennakkotilattavissa ja Steamin kautta tilattavissa. Mä en ymmärrä, miten se logiikka niin kuin toimii, että siis sitä nyt ei nähtävästi sitten voi mitenkään niin kuin siirtää sitä tilausta ainakaan, mutta niin, onko niin, se on vaan vuoden niin. Sitten sä saat sen, jos saat siis sen. Koska jos se näin on, niin sitten Valve on tehnyt näätöset tässä. Valvehan oli, siis Steamhan oli poikkeuksellisesti antanut tämmöisen julkilausuman siellä Metro Exoduksen profiilissa, että he eivät ole sitä mieltä, että tämä oli oikea teko. Ja tämä on pelaajia vastaan. Ja me emme ole missään, totta kai nyt niin. Valve ottaa tuommoisen kannan, että me emme ole missään vastuussa tästä, että nämä
Nämä ihmiset on tehnyt nyt väärin, kun me hyppää tuohon Epicin kelkaan, että Epicin tuossa launcherissa on enemmän kuin 2 peliä. Ja jopa 3. Jopa 3. Mutta tässähän on myös se, että miksi tämä on ottanut nämä isot sväärit, mitä taas siellä on PR-osasto tuolla tehnyt. Oliko se nyt devaaja-puolelta vai julkaisija-puolelta oli joku heittänyt Twitterissä, että niin totta, jos tämä ei nyt myy PC-llä tämä osa, niin saattaa olla, että ei tule PC-llä sitten ensi osaa ollenkaan. Eli tämmöinen osta tai kärsi taktiikka. Ja niin siis on hyvin erikoisia niin kuin lausuntoja. Tämä Dmitri Klukovski, joka siis on näin Metro-kirjoja ja pelisarjan niin kuin takana, tämä universumin luoja, niin hänellä oli myös vähän niin kuin tullut vihaa niskaa, koska oli ollut vähän epäselviä Venäjästä käännetty kommentteja sitten, että onko Steamista loppunut höyry heillä, että mennäänkin Epicin kelkkaan nyt sitten, että niin kuin mitä tarkoitti, mutta siis nähtävästi on joutunut vähän puolustuskannalle ja pyytelee anteeksi, että hei, toivottavasti ostatte nyt pelin, missä se onkaan myynnissä, ja ymmärrätte varmaan, että hänellä ei ole osa-aika arpaa näihin kustannuspäätöksiin, että hän on mun mielestä hän jopa sanoi, että hänkin toivoisi, että se tulisi Steamiin, oli mun mielestä niin kuin sanoi, tyyli voi olla, tai silleen niin kuin, että tyylin, että miksi näin tehtiin, että miksei ennakkoon tilanne, että saisi peliänsä niin kuin kuuluukin, ja että hänen mielestään tämä ei nyt välttämättä, mutta toisaalta eikä hänkään voi niin kuin ihan täysin bussin alle heittää Koch Mediaa ja Deep Silveria ja muita pelin julkaisijoita ja kustantajia siitä, että mitä tapahtuu, mutta siis ensimmäistä kertaa mulle tuli semmoinen olo, että, tai mä en tiennyt, että tämmöinen ongelma voisi olla edes mahdollista, kuka voi mokata näin pahasti, että sä laitat jonkun pelin toiselle alustalle, sitten ei, ja siirrät se toiselle alustalle niin, että sä et voi kunnioittaa niitä ennakkotilauksia. Niin. Mikä niin kuin, ja sitten ihmiset haluaa sen Steamiin ymmärrettävästi, kun Steam on se alusta, niin miksei ne suoraan vaan, että hei, tää tulee ihan niin kuin Divisionin kohdalla. Mä kiinnostaisi, että saaks ne ennakkotilaajat, jotka Steamin kautta ennakkotilas, niin eihän ne, Steamin refundihan yleensä just pistää rahat vaan siihen Steam-tilille. Siellä, että sä et saa niitä. Päättää, että tulee. Kyllä varmaan tämmöisestä tapauksesta. Joo, muutenkin saa päättää, että tuleeko se rahana vai tilille. Niin vai. Refundit mä en ole kyllä varmaan ikinä hyödyntänyt. Mutta siis silleen, niin kuin, että nyt se vaan meni siitä niin kuin hommasta ohi, että, niin kuin, että jos se, nyt on niin kuin alustauskollisuus on se suurin. Ja sitten nyt siitä Steamissa review-bommataan niitä edellisiä osia. Ja. Siis jos, nyt kun mä kuulin se. Steamissä, kyllä. Review-bombing. Nyt kun mä kuulin, että rahat saa oikeasti takaisin, niin sitten nyt mua oikeasti. En mä välitän taas siinä vaiheessa, kun se koko pelikokemus tulee kärsiä siinä vaiheessa, kun niin ilmeisesti Epic Games Storessa tämä chattisominaisuus on aika perseestä, friendlista systeemit on perseestä, että sä shift tabaat Steamissa ja sulla on nettiselaimet kaikki siinä, friendit kaikki käytettävissä ja muuta, niin sitten kun on uusi alusta, missä nämä on todella surkeita, niin tokihan siinä on helppo ottaa vähemmän rahaa kehittäjältä ja julkaisijalta pelistä pelipäistä, kun kaikki huonot. Muut palvelut on huonoja. Kyllä. Siis se on itse ja sitten kuka kärsii? No pelaaja kärsii. Niin, just näin. Et siis jännä juttu tämäkin taas, jos palataan nopeasti Apexiin, niin sä pystyt ottaa sun Steamista importtaa friendilistat mun mielestä siihen jotenkin, että ne käyttää sitä outoa, vaikka se on niin kuin EA. Onko siinä mitään väliä, että lataako sen Originin kautta vai niiden nettisivulta? Mä en muista, miten se menee, mutta siis. Mä latasin sen Originin kautta ihan vaan, koska. Paria striimaajaa seuraavaksi. Sulla sattuu olla Origin launcheri siinä. Sä pystyt linkkaamaan siis niin kuin Steam friendlistan sinne sen API:n kautta, että saat niin kuin sun niin kuin aktiiviset Apex-kaverit. Varastat niistä. Ei mitään, kun Tetheroit sen proxyn vaan siinä. Proxyn Tetheroinille homma selviää. Ja se siis, tavallaan kun me eletään sellaisessa ajassa, missä teknologia pitäisi olla helpompaa kuin koskaan, mutta siis mä vieraksun sitä yli kaiken, että mulla olisi niinku monta kymmentä eri launcheria tyyliin, kun jokaisella julkaisella on oma launcheri. Niin kuin launcheri. Nyt on. Niin. Varsinkin kun parhaat kuolee, niin kuin Uplay tolleen. Nimenomaan. Tässä on hirveä tilanne. Niin kuin, että koko työpöytä on täynnä eri launchereita. Siis mä tiedän, että onko se niinku vaan suuruuden hulluutta se, niinku se launcherien touhu, koska mä oon jo helisemmässä, kun mä käytän eniten Steamia ja Battle.netia. Ja sit mä oon vaan silleen, eli Activision nyt. On silleen, että 6 peliä tuolla ja 100 peliä tuolla. Niin sit se on jo hirveä vaiva. Se kuitenkin sama ihminen, joka on käynyt hakemaan niitä isoja bokseja hyllystä aina, kun haluaa pelata jotain PC-peliä, niin nyt on se, siihen avaa tämä toinen applikaatio, siihen joka on se pelaamaan jotain. Epikki, nyt sun pitää ladata se, koska sä haluat pelata Apexia. Niin, epikki mulla oli, koska mä kävin pelaamassa Juliuksen kanssa Fortnitea silloin aikanaan. Että se on niinku asennettu mulle. Se oli vaan kerran. Uinuva jättiläinen siellä alla. No, mutta siis avaa sen niin päivityksiä vaan siellä. Surullista tämmöisiä juttuja tapahtuuko siis niin kuin mun kokemus Metrosta on se, että siis se tulee todennäköisesti, varsinkin se sarja faneille ole todella iso juttu, että tämä varmasti sorsii myyntejä ja ei tule myymään niin hyvin kuin ilman tätä kalabaliikkiä.
Et ainakaan PC:llä. Mutta konsoli tiesit, kuinka isosti se oikeasti tulee vaikuttaa PC-lläkään. Niin. Kyllä mä uskon, että jengi, jotka oikeasti odottaa sitä ja haluaa niin. Ei ne malta, ne valittaa netissä, mutta ne silti ostaa sen, koska ne haluaa päästä pelaamaan sitä peliä. Nimenomaan. Metacritic-arvoisena tulee olemaan jossain 0 ja 1 välillä, mutta joo, user. Niin, ja sitten todennäköisesti muuta jotain, niin kuin mitä se onkaan. Niin. Muut on maksettuja sitten. Niin, muut on kaikki maksettuja ja fake news. Näin se menee. Semmoinen uutispläjäys. Me tulee näitä kästejä nykyään niin usein, että voidaan vähän ajankohtaisempiakin asioita käsitellä. Mahtavaa. No, tämä kaikki on niin uutta. Kyllä. Discordissa meitä lähestyi poikkeuksellisesti naispuolinen oliko kuuntelijamme. Twitterissä? Oli Twitterissä. Anteeksi. Kyllä. Eikä tehdä tästä nyt mitään numeroa. Ei. Sukupuolet on meille vai kyllä, hämärää. Kyllä, mutta hän... Mutta Emmi lähestyi meitä Twitterissä. Emmi lähestyi meitä Twitterissä. Ja kaikki meidän naispuoliset kuuntelijat, liittykää mukaan keskusteluun rohkeasti. Ei, meidän miesväki on herrasmies. Joo, tuntuu, että Discordissa on vähän toi sukupuolijaotteen osuus. Niin, sinne vaadittaisiin vähän. Ja se harmittaa. Kyllä, sinne vaan mukaan keskustellaan rohkeasti. Konsta on sinkku. Jesus. Kontrollin, missä kanavat, gmail.com. Shameless plug. Seuraa mitä Instagramissa, YouTubessa, Konsta on sinkku. Ja sitten heti perään, kyllä meillä mun mielestä on tullut vähän miespuolistakin näkökulmaa tähän, siis videopelitarinoiden, tämmöiset niin kuin ihmissuhteet videopeleissä, rakkaustarinat, koskettaneet hetket eri perihahmojen välillä. Emmi kyseli meiltä omia kokemuksiamme niistä. Siinä olisikin, jos Emmi olisi kysynyt omia kokemuksiaan. Niin mennyt kiusaamaan. Voi Emmi, kun me oltaisiin käsitelty silti. Mutta eri muodoissa asiaa on kyselty ja eri karkeuksilla asiaa on kyselty meiltä. Onko meillä... Siis mehän aina ennen kästiä, niin me otetaan semmoinen 1-2 treenikästiä. Otetaan semmoinen scream-generaalit. Nauha ei pyöri, mutta kenraaliharjoitukset tehdään. Ja me jubeltiin nopeasti tästä, koska on ystävänpäivää, niin tämä on oikeasti hyvä ajankohtainen aihe siihen, että sopii teemaan. Niin heräs kysymys, että onko peleissä oikeasti niin kuin se useampaa kuin yhden käden sormilla mitattavissa? Että olisi mielenkiintoisia henkilökemioita. Kyllä. Mielenkiintoisia hahmoja voi kyllä olla. Sen myönnä samaistuttavia hahmoja. Yleensä se on sitten, yksi. Niin, se on yksi. Et sitten kun tulee sivuhahmot, joihin sitten sun pitäisi sen päähenkilön kautta sitten heijastaa jotain tunteita, niin ehkä se suurimpana se pelimaailma se hätkähdyttäneistä kokemuksista, se Final Fantasy 7, se Cloud ja Aerith. Onko se nyt niin iso juttu? Niin. Riipaisiko se niin syvältä, että mäkin olisin ollut se, että ei. Mä oon kyllä Team Tifassa aina ollut. Että. Tifa on paras. Siis toi on yksi semmoinen esimerkki, kun mä rupesin miettimään, mikä olisi ollut se ensimmäinen, niin kuin, että videopeleissä tuli semmoinen hetki, että nyt vähän niin kuin, ei nyt välttämättä alahuuli lurpata ja väpätä, vaan että tuli semmoinen olo, että hei, perkele, nyt tapahtui jotain surullista ja se niin kuin oikeasti tuntui, että nyt se oli joku muu kuin vaan joku pikselikasa lensi jonnekin tai hävisi olemasta tässä pelissä. Niin mä oon miettinyt Konstan viittaamaa kohtaa Final Fantasy 7 ja siis tapahtumia siinä, niin kyllä mulle tuli semmoinen olo, että mä niin kuin vähän välitän näistä hahmoista, mutta minkä takia? Se tuli aina PlayStation-aikakaudella niistä välianimaatioista, ne niin kuin teki niistä hahmoista todellisia mulle. Mulle ei ennen sitä ollut mitään, edes Final Fantasy 6, missä moni on sitä mieltä edelleenkin paras Final Fantasy, ja siinä on syvä tarina, on ne hahmot ja muut, mutta mulle se jotenkin vaati sen, että mä näen ne oikeina hahmoina niin sanotusti niissä videopätkissä. Ja ilman, että sä kontrolloit niitä tai niin, mitään. Että mulle kerrotaan niin kuin tarinaa myös visuaalisesti ja musiikilla ja kaikkea muuta, ehkä jopa dialogin kautta, mikä on tietenkin peleissä, oli siihen aika hyvin harvinaista, nauhoitettu dialogi siis, niin se teki mulle ensimmäisen kerran semmoisen ehkä olon, että nyt niin kuin koskettaa videopeli. Saman aikauden peleistä Metal Gear Solid 1:ssä oli jotain kohtia, varsinkin kun siinä niin kuin maalailtiin oikein niin kuin tosi traagisia näitä sodan niin kuin, runtelemia hahmoja. Ja niin kyllä, tunteiden vuoristorata. Siinä oli paljon asioita ja sitten kun Snake itsekin hyvin hajalla oleva hahmo
ja Merillä oli siinä tietenkin vähän semmoinen niin kuin puhtoisempi, ja mitä hänelle käy, ja kaikki nämä monet henkilöhahmot, mitkä oli siis tosi hyvin rakennettuja, mutta sitten kun niitä niin kuin aikuisena miettii niitä, niin kyllä se oli enemmän semmoista niin kuin lapsen ihmetystä siitä pelistä, mm-hmm. että ne hahmot on niin kuin voimakkaita, kuin että siinä olisi oikeasti ollut hyvin kirjoitettu tarina, mikä olisi koskettanut niillä menetyksillä ja hahmoilla tapahtuneilla jutuilla. Joo, ehkä toi aikakaus ihan vielä ollut se, missä pääsi oikeasti kokemaan jotain tunneryöppyjä pelien kautta, että joku se, että Final Fantasyssa tulee se upea välivideo, johon on tuhlattu se 20 miljoonaa taalaa, ja sitten kun se video loppuu, niin siinä on taas se epämuodostunut niin. pikseli, missä on odottamassa, ja tekstinä kaikki tulee siihen. niin, se on vielä vähän vaikeaa sitä kautta päästä mitään tuollaisia tunne sitä että kokemaan, että kyllä se varmaan joutuu menemään sitten sinne jo PS2-aikakaudelle, ja GameCube ja siitä eteenpäin, että olisi ja nyt saanut tuommoista pintaa. Ja nyt me nimenomaan tarkoitan semmoisia oikeasti kourasevia hetkiä, ei silleen vähän tuntuu, siis että olisi luulista. Siis tämäkin oli liian nuorikin silloin, ja, no, ei mut, sitä tajunnut mutta kyllä minä itkin Forrest Gumpin lopussa silleen. Ei, mun mäkin itkin. Silloin varsinkin itkin. Joo, siis kyllä mä muistan, että mulla olisi joidenkin pelien yhteydessä niin silmät kostuneet, että se ei niin olisi voinut ihan speedaamiseksi tai poraamiseksikaan sanoa, ei kun ei ollut se ollaan kuitenkin miehiä. Niin, toksista maskuliinisuutta. Mutta se, että ei tullut ulvottua se silmiä päästä, vaan silleen, että kostuu vähän silmät ja on silleen, että no vitsi, että herättipäs tuo nyt jotain siis, minussa. Ja sitten mä menen tekemään voileja ja sitten on taas niin ihan oma rempsiä itseni. Ja videopeleissä on myös se homma, että oikeastaan ainoa sellainen asia videopeleissä, mikä aiheuttaa minkälaisia tunteita, on jonkun kuolema. Ei ole mitään muita asioita, jotka oikeasti ainakaan mua olisi mitenkään liikuttanut, muu kuin se, että joku tärkeä hahmo kuolee. Yksi asia, mikä useimmiten... Koira kuolee. Niin. Ei saa pahin. Se kourasee. Japanilaisissa peleissä on kyllä usein niin kuin pelleillään sillä, että esimerkiksi päähenkilö ei muista jotain. Ja sitten paljastaa tämmöisiä kosketta. Amnesia trope. Kyllä. Eli sitten yhtäkkiä ollaankin, hei, me ollaan kaikki oltu lapsuuden kavereita jossain yhdessä kylässä, ja sä et ikinä muistanut meitä, miksi sä koskaan puhunut tästä, ja sitten paljastukin silleen, että aha. Se on salkkaritason juonen kirjoitusta. Mutta mä haluaisin ehdottomasti nostaa kyllä taas niin kuin Final Fantasystä, mulle se 7, 9 tai 10 ei ole mitenkään niin kuin erityisen niin kuin superkoskettavia. Mutta kasin ja jälleen kerran noiden animaatioiden kautta se on ollut mulle niinku semmoinen peli, mikä ehkä se oli taas semmoisen, että oli vähän niinku herkkä teini-ikä. Mä itse muistan, että mun systeri, joka on siis sua vain muutaman vuoden vanhempi, niin se rakasti Final Fantasy 8 myöskin, ja se ehkä justiinsa ne välianimaatiot todennäköisesti, mutta myöskin se, että hän rakastaa saippua operoita. Se on kyllä joista noi, kaikki japsiropet kärsivät. Telenovela. Troopit on se ihan siis siitä maailmasta. Että tämä on siis kiinnostanut, siis sen takia mä oon Final Fantasy 8 kiinnostanut, niin kun, koska mun systeri puhuu siitä niin ylistävää sävyä, mutta mä en ikinä vaan päässyt siihen sisälle. Remake odotas. Se on tässä 7 aika. Niin. Joo, se on tosiaan hyvin mielenkiintoinen, siis tarina syvällinen. Siinä on niinku tavallaan kaksi isoa rakkaustarinaa siinä pelissä. Että se ei ole vaan se yksi. Ja molemmat toistaan traagisempia. Mutta joo, siinä on esimerkiksi tanssi välianimaatio. Hyvin pelin alussa tulee. Niin se on niinku semmoinen, mihin mä palaan aina, kun puhutaan semmoista nostattavista hetkistä, mikä toi hahmoihin jotain lisää. Kyllähän siinä kelleenkin esirenderoidut taustat, hahmot on semmoisia pikselikasoja edelleenkin. Eihän se niinku... Silleen se ei niinku luosta maailmaa niin vahvasti mulle. Mutta sitten taas jos mennään semmoisiin, niin toki se pitäisi, kun Julius puhuu siitä, että koskettaa lähinnä se, kun joku kuolee, niin kyllä niinku senkin pitäisi herättää jonkinlaisia tunteita, kun se sankari saa sen prinsessansa, mitä hän on hakemassa siellä. Ai, Eyes on Me -biisi on kanssa kyllä Final Fantasy, se on kova. Onko Mario pilannut sen, että sankari saa prinsessan? Niin, aina se hakee sen prinsessan. Ei mitään tapahdu sellaisista. Nehän on ihan platonisia kavereita Peachin kanssa. Sehän on aina niin, silleen, Peach antaa pienen puusun poskelle ja Mario hyppii silleen, jahuu! Ja sitten se on
Ja sitten mennään uudestaan, Luigi vetää samat kentät peilikuvan. Ja pusu toiselle peilikuvan. Ja sitten mennään taas. Toad ei ikinä saa pusua poskulle. Sitten julkaistaan sama peli seuraavalle konsolisukupolvelle. Ja niin, tota, laitetaan siihen joku Deluxe perään. Mm, mutta jos mennään tähän se Suomessakin klassisempaan ystävänpäivän muotoon, jossa niinku puhutaan just sen lähimmäisistä, niin kyllähän jos on olemassa bromanssi, niin Gears of War. Mitkä niiden hahmojen nimet teissä on? En voi nimetä yhtä. Where's my wife? Yes. Se joku Worm tai joku Tank tai joku ollut se joku, en mä muuta. Coltrane. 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 Ja Marcus Fenix. Marcus Fenix ja Coltrane. Ja sit mä en tiedä mikä Dominikin sukunimi, mutta se oli vaan Dom. Ihan niin kuin Fast and Furiousissa sama hahmomuotti. Mutta mikä tässä on, että niin oikeastaan kun mä yritän muistella jotain tämmöisiä pelejä, mitkä on oikeasti herättänyt tunteita, niin on niitä ehkä jotain muutama, joku Valiant Hearts viime konsolisukupolvella. No se oli kyllä. Siinä oli mukavasti vedetty nippuun useita eri tarinoita ja siinä oli koskettava loppu, mutta ei sekään nyt mikään niinku ylitse pääsemättömän hirveätä ollut. Mutta, ja oikeastaan noissa peleissä kaikissa, missä on noita henkilökemioita, niin se on niin epäuskottavaa siinä vaiheessa, kun se dialogia on sitä, että se hahmo puhuu sulle, mutta sä et puhu sillä käytännössä mitään. Että tätä tapahtuu niin, mä oon huomannut nyt, kun mä oon pelannut näitä Silent Hill-pelejä läpi tässä nyt viimeisen muutaman kuukauden aikana, ollaan tällä hetkellä Homecomingissa, aloitettiin ykkösestä friendin kanssa, ollaan menty yksi kerrallaan eteenpäin, niin siinä justiinsa huomaa sen, kun ei päähahmo puhu kellekään mitään, ja sitten kaikki puhuu hänelle. Ja... No mutta toisaalta ykkösessä, kun päähenkilö puhuu kaikille, mutta kun kukaan ei vastaa hänelle sen. Have you seen my daughter? Se on jotenkin... Yay, hi, black hair. ja miten voi ihminen rakastua, kun toinen ei puhu mitään. Kaikki tämmöiset on niinku jotenkin se todella, se on niin tehnäistä. Me ollaan puhuttu taas tuosta niinku samaistumisesta. Konemaista. Kliinistä. Esimerkiksi Master Chief, jolla on niinku muutama se one-liner just tuossa välianimaatioissa. Ja sitten se tykitetään vaan ja kortailee vaan kertoo sulle, että mitä sun täytyy tehdä. Ja sä et vastaa niihin yhtään mitään, että sä vaan meet. Mutta okei, Halo on ehkä vähän paska esimerkki, koska se on niin vahva power fantasy. Teini-ikäiselle tyttöystävä on pojalle. Digitaalinen hahmo. Just näin. Niin se seuraavassa on Alex. Ehkä me väärää reittiä tässä, mutta kyllä mä niinku hiffaan sen, että se samaistuminen on helpompaa kuin sitten, kun se päähenkilö ei puhu, koska sitten se ei pääse sanomaan mitään sellaista, mitä sä et sanoisi. Niin kuin esimerkiksi linkkiä pitää, kukaan ei saa laittaa linkin suuhun sanoja. Niin. Kovin montaa ainakaan. Niin, sen enempää, että se olisi tja. Kyllä, niin. Just näin. Niin, noilla mennään. Että se on. Niin, ja se että jos niinku Link höpisisi jotain ihan Jonnin joutavia, ja sit sieltä tuleekin jotain rasistista paskaa. Ei niin. Tulis, mutta semmoista niinku, joka... Linkin toi Tinder-profiili. Se sitten irtaannuttaa mua siitä hahmosta, niin. Jos se puhuu myös liikaa. Siellä on jossain se kultainen keskitie toki. Se on, mä en niin kuin näe sitä kyllä ehkä niin kuin tolleen, että esimerkiksi joku Solid Snake, niin kyllähän sä nyt enemmän saat siitä kiinni hahmona kuin joku Gordon Freeman. Ja että niin kuin, kyllä sä nyt enemmän, mä uskon, että tarinastakin saat kiinni kuin sen, että sä vaan katsot, mitä sun edessä tapahtuu siinä maailmassa. Mä en kyllä ikinä ymmärtänyt, mitä Alyx näki siinä hetkessä. nyt siellä me puhutaan, mä puhun samaistumisesta ja sä puhut sitten vähän niin kuin se tajumisesta. Usein... Kun katsotaan leffoja, niin sä et välttämättä samaistu siihen päähenkilöön, se vaan hiffaat sen. Nämä on vaikeita yhdistää. Nämä on tosi vaikeita yhdistää. Se, että se hahmo olisi todellinen sulle, siis semmoinen, niin kuin, mistä sä välität, niin sehän meinaisi sitä, että sille pitäisi luoda persoonallisuus, sille pitäisi olla dialogi, se pitäisi olla kanssakäymisessä muiden hahmojen kanssa. Niin se on täysin mahdotonta tehdä semmoista hahmoa, mikä olisi kaikkia miellyttävää, minkä samastuttaisi. Sen takia tulee tämä mute protagonist meininki. Siellä on vaan mulkkuja hahmoja ripoteltuna sinne pelimaailmaan, mutta sä et ole yksi niistä. Esimerkiksi Wolfensteinissa Blaskovitsin hahmon yllättävän paljon se puhuu ja kommentoi ja kertoo ja reagoi. Ja se kuitenkin omaksut sen hahmon aika täydellisesti siinä. Duke Nukem myöskin. Todellakin. Hahmoista, joita omaksuu. Mutta sitten peleissä toisaalta, niin kuin Pasi sanoi, Valiant Hearts teki paljon niin kuin
niin kuin visuaalisella tyylillään, tunnelmallinen musiikki ja siinä oli koskettavia tapahtumia. Mm. Mä nostaisin toisen tommosen hyvin tavallaan minimalistisen tarinankerronnan, toi Ori and the Blind Forest, jossa oli tosi tunnelmallisia ja koskettavia pätkiä. Ja nyt mä oon aikaisemmin pari kästiä sitten viimeksi puhuin sitä Grease-pelistä Switchillä. Oon pelannut sitä sillä. Onko se musikaali? Grease. Siinäkin oli siis hyvin koskettavia hetkiä, semmosia niin kuin pieniä hetkiä, ei mitään maata mullistavaa, mutta semmosia niin kuin kauniita ja sitten niin kuin eleillä ja tyylillä luodaan semmosia kauniita hetkiä, että jopa sen koin jotain hienoa. Että, Journey oli hyvä esimerkki myös tämmöisestä pelistä, mikä hyvin mykät hahmot hyppii, pomppii ja sitten lopussa tapahtuu jotain koskettavaa yleensä tai välillä. Se on se, jotka on niin kuin just vähän niin kuin vertauskuvannollisia nimenomaan asioita. Sinä niin kuin teet itsellesi sen kokemuksen. Ei välttämättä tapahdu mitään kirjaimellistä silleen, että nyt tämä hahmo koevaa siinä. Ja se, niin kuin, saat jonkun huivin pidennyksen, tai sitten saat sen huivin onko se, alun alkujen kanssa. Onko se metafora? Huivia niin juuri pidennettiin. Vedät huiviin. Onko jotain, mitä minä tarvitsen siinä? Ja niitä maisemat kun aukeaa siinä, seuraava paikka niin näkyy siellä. Ja niin siinäkin se, että kyllä mä, se, kun siinä hyppäsi sitten justiinsa joku toinen pelaaja, silloin pitää pelasi Journeyta läpi, niin siis siinä vaiheessa, kun se pelaaja hävisi niin kuin jatkamaan sitä omaa peliänsä ja jätti sitten muut ja meidän niin kuin yhteinen taival päättyy siinä, niin kyllä mulla ehkä niin kuin särkyi siinä sydän enemmän kuin mitä tapahtui niin kuin Cloudin ja Aerithin kohtalon sattuessa. Cloud on vähän kylmä kaveri muutenkin. Mm. Siitä on vaikea pitää. Niin. Sitten kyllä paljon myös tuommoiset pelit, mitkä oikeastaan on käytännössä pelkkiä tarinoita, niin kyllähän nekin sitten pystyy onnistumaan. Että tuommoinen Walking Dead eka kaus mulle, niin se loppu oli oikein koskettava. Siinä oli oikein mielenkiintoista menoa, mutta sitten oikeastaan tonkaan lisäksi oikein keksi. No itse asiassa mulla tulee mieleen just samaan genreen sopiva. Hyviä, Life is Strange niin, oli siinä oli itse asiassa hyviä niinku ihmissuhteita ylimmätään. Itse asiassa myöskin. Kyllä. Siinäkin oli niinku oikein upeita kohtaamisia, vaikka se päähenkilö olikin semi-mulkku. Jos sä halusit, se on mulkku. Niin, siis toki sehän on, minä teen sen pelin. Kyllä, sinä olet se, Wolf. Siis itse asiassa Wolf Among Us, tai niinku muutenkin tommoset nykyajan point and click -seikkailut, niin niissä on ehkä niin vahvana se tarinan kerronta, kun se on semmoisia, ne on visual novelleja periaatteessa, mitä sä vaan käyt läpi. Niin totta kai se, siinä on niin kuin upea alusta kertoa just tarina. Niin. Kyllä. Ja silleen, että sä vaikutat siihen tarinaan. Silleen, niin, se niin, on investment siinä. Niin, niin. Mutta joku Wolf Among Uskin, niin mulle tulee mieleen just siitä kuolemista se, että niinku, et sen sijaan, että se olisi koskettanut, niin se olisi ollut vain silleen, että hitto, että joku varmaan mun valinta teki vaan tuon ratkaisun. Tai no niin. Mulle ei tullut koskaan sitten tuota. Ei se kyllä koskaan antanut semmoista, että voi hitto, että koskettipas tämä nyt. Niin harva kyllä peli tosi, pystyy tuollaisen, mutta se ei voi johtua teknisestä osa-alueesta kanskaan, koska niin totta, kyllähän sä pystyt kertoa tarinan tietokonehahmoilla hyvin. Pixarun mestari tässä itkettämään ihmisiä. Ja minimalismin mestari tai Undertale. Kuinka isoja juttuja niissä peleissä tapahtuu ja kuinka siis verrannollisesti minimalistinen niin kuin työkalupakki sillä on sillä pelillä. Eli kyllä se on siitä ideasta kiinni. Et selkeästi jollain on ollut joku visio. Se on yksi ihminen tai pari ihmistä. Tai parhaita ihmissuhteita ikinä Papers, Please'istä se Jose Gorgos vai mikä olikaan se, joka tuli hänen feikkipassin kanssa. Jose! Mikä se on? Joku Gorgos. Aina vaan paranee se feikkipassi, mutta silti on niin paska. Joo. Se, ihan huippu. Se käsikirjoitus mainittu. Niin. Että siinä missä Pixar niin kuin onnistui, koska se on käsikirjoitusten pieni talo preerialla. Kyllä, vaikka kuulu raksutus kyllä pitkälle. Pieni talo preerialla. Kukaan se Laura Ingalls siellä sitten. Niin, ja se mutta se, siis se on todennäköisesti niin kuin audiovisuaalisen viihteen yksi haastavimmista osa-alueista. On totta kai. Käsikirjoittaminen. Että se maailma on täynnä paskoja leffuja. Ja se tuotteen pitää mennä myös läpi siltä johtoportaalta, että tämä vetoo mahdollisimman monet myy. Mm. Se ei voi olla liian tuomitseva tai on the nose tai liian erilainen. Sen pitää olla myyvä. Pitää tyydyttää massoja siinä samalla. Varmaan
isompien videopelien justiin se homma karahtaa siihen, että sitten tehdään liian vanillaa, sitten tehdään liian samaa, mitä aina ennalta arvattavaa, henkilöhahmot on liian ympäripyöreitä. Haluttaisiin niin muuttaa vain yksi pikku juttu tästä. Niin just näin, ja sitten loppujen lopuksi kaikki pelit on samanlaisia. Mä en tiedä, mitä esimerkiksi tapahtuu Quantic Dreamille tuossa Detroit Become Humanissa, koska edelleenkin me palataan siihen aina, ja me tunnetaan, että mulla on hirveän niin kuin lyödään sitä peliä jatkuvasti vasemmalta oikealle, mutta se oli enemmänkin silleen, että siinä oli niin kuin potentiaalia, me haluttiin, että se olisi onnistunut, ja sitten se petti niin pahasti. Niin se oli se niin kuin isoin ongelma tässä näin. Ja miten, kyllä siis kyllä isotkin talot tekee virheitä, että Quantic Dreami nyt ampui huti tässä, ja kyllähän samalla tavalla kävi toisenkin kuin Quantum Breakin kanssa sitten, että Remedy, joka on tunnettu niin kuin upeista käsikirjoituksistaan, niin sitten ja vielä tähän tuotiin tämä TV-sarja-aspekti, eli kaksi eri tapaa kertoa sitä tarinaa, ja silti se meni täysin harakoille loppupeleissä, että ei siinäkään kyllä hirveästi samastumispintaa nyt, tai oli mitään niin kuin mieleenpainuvaa löytynyt. Että niin, siis se on just semmoinen, että niin kuin kaikki vaikea oli välittää niistä hahmoista. Niin, kaikki on tavallaan niin kuin katettu hyvin, mutta sitten niin kuin jotain siinä niin kuin katoaa matkan varrella, mikä niin kuin, siinä on liikaa niin kuin häiritseviä osa-alueita. Mutta sitten toisaalta niin kuin, että onhan niitä valtavan upeita pelikokemuksia kuitenkin. Niitä niin kuin löytyy pari multakin semmoista, jotka voi sanoa, että on niin kuin vetänyt vertoja koskettavimmille elokuville jopa. Mm-hmm. Ja et on niin kuin, ainakin siinä hetkessä, se on ollut oikea hetki. Videopelit on myös semmoisia, ne on niin pitkiä, että se, on se, niin kuin se suhde siihen peliin muuttuu niin monta kertaa. Et sen takia just joku Walking Deadin eka kausi oli se, kun se yleensä jengi pelasi ne aika nopealla tahdin läpi. Niin kuin mä tein. Mä ostin sen silloin, kun se oli valmis paketti. En odottanut yhtä osaa aina. Niin se tuntui jotenkin semmoiselta soljuvammalta. Mä en tiedä, miten se olisi ollut, jos olisit odottanut aina kuukauden seuraavaa osaa tai jotain muuta. Tuskin ihan sama kokemus. Mutta sitten The Last of Us taas ihan vaan sen takia, että siinä on keskitytty. Naughty Dog osaa tehdä niin kuin vaan niin upeita hahmoja. On ne sitten niin kuin tämmöisiä aika yksulotteisia Indiana Jones-kopioita, niin kuin Nathan Drake, tai sitten niin kuin persoonallisempia hyppimispomppimistyyppejä, mutta niin kuin Last of Us oli semmoinen, että ne kaksi pelin päähahmoa oli mun mielestä vaan tehty niin uskottavasti, ja se peli oli visuaalisesti ainakin aikanaan niin, on se kyllä edelleenkin tosi hyvän näköinen, mutta siis se, että ne hahmot oli niin luontaisia, niillä oli niin kaikki maneerit, kaikki niin sä opit niiden videopätkien ja jutteluiden aikana niistä niin paljon, että sä niin opit ne hahmoina, mikä on hyvin harvinaista. Se on kirjoitettu hyvin, se on näytelty hyvin, se on muutenkin teknisesti toteutettu niin hyvin. Niin jos se näyttää siinä ankalta, ja jos se kuulostaa ankalta, jos se kävelee. Se on lastovasta. Se on koskettava ankka silloin. Kyllä. Ja se tapa, millä se niin, soljuu se tarina siinä, ja niin, millä tavalla niitä hahmoja tuodaan esiin, niin siinähän Naughty Dog on juurikin mestari, ja juuri siinä, missä puhuttiin aikaisemmin, että kuinka on vaikea samaistua hahmoihin ja muuta, kun ne on vaan turpa kiinni, niin Naughty Doghan on onnistunut tässä taas niin kuin erinomaisen hyvin siinä, että miten kesken pelin nämä hahmot juttelee keskenään samalla, kun sä teet asioita, ne avaa omaa persoonaansa ja omaa huumorintajuansa, luonnettaansa näillä keskusteluilla aina joka kerta, kun te tutkitte jotain ja muuta, niin se vaikuttaa semmoiset oikeasti aidolta ja luontevalta se keskustelu. Ja ei jätetä vaan silleen, että suoritetaan aina väleissä ja sitten väleissä sut palkitaan cutsceneillä, joka vähän avaa sitä. No siis se soljuvuus on niin hyvä siinä, että se vaan toimii ihan eri tavalla se tarinankerronta kuin syöttämällä sitä väkisin. Se jotenkin tuntuu luonnolliselta siinä Nootikokin pelissä. Animaatiomaailmassa, niin kun tähän liikeratoja, niin puhutaan se, ei puhuta luonnollisuudesta, vaan puhutaan uskottavuudesta, joka niin kuin on ehkä se tärkein osa, niin se, mitä mä kannan niin kuin mukana niin kaikkialle. Että se, että jos mä pelaan jotain peliä, niin että onko se uskottava? Sen ei tarvii olla luonnollinen missään nimessä, koska jos mä halusin nähdä luonnollista, niin kyllä mä menisin vaan skuttaan katselemaan. Mutta sitten jos mä saan jonkun uskottavan tarinan, niin se riittää mulle. Ja esimerkiksi Last of Usissa on hyvin tehty se, että se ei ole liian uskomatonta se, mitä siinä tapahtuu ja maailma. Se on, ne on aika pieniä asioita, pieniä kamppailuja ja seikkailuja, mitä siinä, isompi seikkailu totta kai, mutta siis ne yksittäiset tapahtumat, siinä ei niin kuin pelasta koko planeettaa, koko, niin kuin, ei ole mitään superyliluonnollisia voimia tai semmoista, että sitten semmoinen small talk jäisi niin kuin täysin sen varjo, että hei nyt se heitetään vähän läppää, kun justi äsken tapettiin joku jättiläinen tai muuta. Mm-hmm. Se, niin kuin se settingin pitää olla myös sopiva semmoiselle niin kuin samaistuttavuudella.
Mut sitten taas on niinku olemassa yksittäisiä hahmoja semmoisissa vähän niinku fantastisimmissa niinku mittapuissa, että niinku Horizon Zero Dawnissa Aloy oli hyvin tehty hahmo. Se oli uskottava, se sopi yksi hyvin siihen. Hahmoista kyllä. Sopi siihen tosi hyvin ja oli niinku oma itsensä sille niinku uskottavasti siinä, että se ei ollut niinku, ei välttämättä miellyttänyt kaikkia tai sille, että se sillä oli vähän skismaa muiden hahmojen kanssa. Kaikki ei ollut semmoista vaan, että se on sankari, mikä pelastaa kaikki. Sillä oli selkeästi oma agenda kanssa siinä, niin se mun mielestä se on mahtavaa, että pelihahmot voi olla tommosia. Mutta oliko Alloylla sitten yhtään uskottavaa suhdetta sitten niiden muun pelimaailman, ei semmoista suhdetta välttämättä. Niin. Ei, mutta siis, oli, se, siis siinä oli taustatarina, mistä hän on peräsi ja kaikkea muuta, siihenhän se, niin kuin, sitä, se koko juoni käsittelee. Niin se on se niin kuin kantava voima. Ja siinä oli mun mielestä koskettavia hetkiä, kun tapahtuu paljastuksia ja muuta. Joo. Niin se on. Niin kuin se niin kuin koit sen hänen kautta, että olipas nyt paha juttu, onpas nyt hän niin kuin selkeästi iloinen ja animaatiot taas jälleen kerran ja musiikki ja se maailma tekee sen, että se on niin kuin uskottava. Siinä oli semmoinen vahvasti semmoinen, niin kuin, semmoinen intiaani eeposten tyylinen, että vähän niin kuin viimeistä mohikaania ja muuta tällaista kaikkea, että se on semmoista luonnossa, luonto on hahmo siinä ja sitä niin kuin sen kanssa käyminen on iso osa sitä, niin sit se hahmokin niin kuin elää siitä. Mutta se ei taas, niin kuin, nekään ei vienyt siihen Last of Usin tasolle niin koskettavuudessa, kun puhutaan vähän niin kuin jopa kyyneltä ruvetaan tiristämään tai tällä tavalla. Niin se ei taas niin kuin sitä, mutta se oli niin kuin onnistunut hahmo ja se maailma ja se tarina oli onnistunut. Että se onnistui sillä tavalla koskettamaan, että sä niin kuin uskoit se hahmo ja sulla vähän niin kuin välitti, että mitä se tapahtuu. Että sekin on hyvin harvinaista. Jopa se taso, että sä niinku haluat, että se hahmo niinku pärjää niin, muutenkin kuin vaan, että sä näet seuraavan videopätkän. Et tieto sitä vaan seisomaan niin. Jotenkin luotisateeseen ja niin. Se indifferent se aiheesta. Et sekin voi siis ihan viimeaikaisista peleistä, niinku, missä niinku ihmissuhteet ja ihmisten reagointi on täysin käsittämätöntä, aina on Resident Evilit. Niissä ei ole niinku mitään järkeä niissä hahmoissa. Ja niinku normaalisuus menee laitetaan kattila ja heitetään ikkunasta pihalle. Tapetaan zombeja ja hirviöitä ja käveleviä tankkeja, ja sitten kun Barry tulee ja sanoo, että hei, sä melkein jäit jonkun helvetin ovimekanismi alle, onpas nyt, onko se kunnossa? Sitten se niinku, jos Jill saisi sanoa silleen, että hei, ukko. Sillä oli melkein Jill voileipä. Sillä aikaa, kun sä oot sompailut täällä ympäriinsä, tehnyt mitään, niin mä oon tappanut puolen kartanosta tässä näin singolla. Barry. Niin, ja sitten niinku ollaan avuttomia, auta mua. Sekin niinku, se on videopelimäisyyttä, sä totut siihen. Mut sitten niinku on se toinen puoli, että ei välttämättä tarvi olla semmoista. Ja siis se ei tee, jos on täysin epäuskottavia hahmoja ja tapahtumat on ihan hatusta, niin ei se niinku tee huonoa videopeliä. Mutta oikein on niin hauska kyllä, että miten noita katsotaan niin eri tavalla noita taiteen muotoja, että joku Resident Evil, ne alkuperäisetkin hyvin kornit sekopäiset, niin ne otetaan hyvin vakavasti kuitenkin. Se alku, jos samanlaista dialogia ja muuta olisi elokuvassa, niin sitä ei edes pidettäisi B-luokan niin camp-paskana, vaan se olisi niin suoraan huono. Mutta sitten Resident Evilia pidetään mestariteoksena, koska että se on pelottava ja kauhistuttava ja se otetaan hyvin vakavasti kuitenkin, vaikka se on niinku hirmu korni. Niinku tiedätkö mitä mä tarkoitan? Kuinka niinku alhaalla se kynnys kyllä. On peleissä? Siis haastan kaikki. Kuka tahansahan periaatteessa voisi vaan tehdä tuosta videopeliä. Jos et ole koskaan nähnyt Resident Evil 1:n alkuperäistä introa, niin siinä on vasta draaman kaari. No! Kamerakulmat, kameraheilu, kaikilla on niinku liian isot vaatteet jostain lasten niinku Halloween niinku asuista ja ihan mahtavaa. Sitten niinku dialogi, astutaan sisään. This is a mansion. What is this? Ja vielä edellinen laine on, let's go to that mansion. Tosi iso lätäkkö verta. Tosi iso lätäkkö verta lattialla. Mitäs tää on? Sä oot poliisi. I hope this is not Chris's blood. Niin, just näin. Ja, miksi olisi? Mut ja siis... Videopelit on selkeästi vaikea taiteenlaji. On. Meillä ei tarvitse puhua niistä. Tästä keskustelu ei nyt avannut hirveästi. Meillä ei niinku kootusti neljällä miehen körillä ole ihan olemme hirveästi. Tunnevammaisia. Emme koe videopelejä jotenkin samalla tavalla selkeästikään. Meiltä puuttuu jokin. Kyllä. Eli tästä päästä, ja silti pelaamme niitä paljon, ainakin kootusti. Niin kerro meille, olimmeko väärässä. Onko, mikä sinun videopelihistoriassa ja kokemuksissasi on kiskonut sieltä sydämen naruista, niin kuin amerikkalaiset sanoisivat. Voi vitsi, Markus, jos mulle tulisi tämmöisiä ajatuksia, niin missä mä voisin niitä esittää? Esimerkiksi tämän jakson inspiroimana voit tulla meidän Discordiin.
Linkki löytyy jakson kuvauksesta sekä YouTubessa että audioversiossa. Mm-hmm. Voit tulla kommentoimaan YouTube-kanavallemme tämän videon alle. Instagramiin voi heittää heipat ja Twitterissä voi aina heittää heipat. Mistä tahansa voi kysyä tai kommentoida. Nimenomaan myös Facebookissakin, sielläkin meillä on paljon ystäviä. Kaikki löytyy, kun haet sanalla kontrolli. Kyllä, juuri näin. Tai sitten myöskin tuosta kuvauksesta löytyy linkit niin YouTubesta kuin sitten tästä audioversion kuvauksesta. Mutta kun mä mietin kanssa ihan vaan mitä tahansa muutakin viihteen muotoa, niin en mä kyllä keksi elokuvapuoleltakaan hirveästi mikään, mikä olisi koskettanut sillä tavalla, että mä nyt hirveästi olisin niitkin muuta. Paitsi joku, ihan se, mä en ole nähnyt sitä, mutta Futuraaman tämä Jurassic Park-jakso, missä Fryn koira on pizzerian ulkopuolella, niin se on Hachiko aina uskollinen niin kuin tiivistetty kahden se on mun elämäni pahin niin kuin hetki. Ja katso se Hachiko aina uskollinen se tota. Se on ihan siis on, jos on koira se, ihminen, niin se on ihan kauhea. Joo, se on ihan siinä tarinan kyllä, mutta niin siis kuin, jengi jotka niin kuin oikeasti koira vielä niin kuin koira rakkaat ihmiset, niin ne puhuu siitä, niin niillä rupeaa ääni murtumaan, niin okay. Se on aivan sairasta. Sitten tätä koira sympatiaa pelipuolelle kanssa. Siis Call of Duty Ghostissahan oli tää realistinen koira. Itkin joka kerta kun koira ammuttiin, se oli näin. No, siis se on totta. Valiant Heartsissa oli koira, joka totta kyllä, kai se oli isossa roolissa, mutta koiria lisää videopelissä. Se on helppo, yes, halpa tapa saada tunteita ihmisestä ja saada ihminen bollottamaan. Ei se mitä ihmiset kiinnostaa. Siis Metal Gear Solid vitosessa, kun siitä, sä pystyt lyömään sitä koiraa, niin se ensimmäinen video, kun mä katsoin siitä, oli just sitä, että joku yritti, se luuli, että sillä silitetään koiraa, ja sit se huittaa sen sitä. Siitä 10 tuli ei, kun mä siis katsoin se, ja se ihmisen reaktio välittömästi, kun se oli lyönyt sitä koiraa, oli se, ei, en mä halunnut tänne! Reset. RDR sama, kun vahingossa lyöt sitä sun hevosta. Silleen, niin kuin, ei, mun pitänyt sitä tehdä. Hevonen potkaisee niin, takaisin. Jos sä oot se takana, niin hevonen potkaisee. Muuten se vaan lähtee, suuttuu sulle. Kyllähän tuu tunne sitten just huomaa, että tommosissa, kun Zeldassakin, kyllä mä haluaisin, että se olisi aina se sama heppa mulla siinä, kun Epona. Esimerkiksi tuossa Breath of the Wildissa. Ja, niin. Ja, niin, se oli kauheeta, kun ei ollut Eponaa, vaan piti vaihdella sitä hevosta. Mä hävitin RDR:ssä heppanaaman. Se on siis se mun hevosen nimi, heppanaama. Jos näette heppanaamaa, niin se on mikä juuri. Sitten jossain vaiheessa siellä mun kämpillä on vaan joku toinen, joku ihan uusi hevonen. Mitä? Mihin heppanaama katosi? No se on se yksi hevonen, minkä sä saat siinä. Täysin ihan bondattu. Okei. Okay. Bondi meni siinä. Bondi meni. Siis James Bond. Tommonen kyllä on 07. Kulutettu aika. Sä oot satsannut siihen suhteeseen paljon ja mitään. Sitten sä hävität sen. Se on avaimien, hevosen avaimien kanssa sille, että mihin mä sen jätin. Toi on eläimiä, paljon kuolemia. Mm. Sillä saadaan peliteollisuuden uusi nousu. Uusi nousu. Peleissä on myös usein, mä olisin heittää tämmöisen idean vielä. Peleissä yleensä on se, että alus menee huonosti ja sitten se koko ajan menee yleensä parempaan suuntaan. Sehän on se peruskaari. Jos sä oot joku supersankari, niin sult viedään voimat ja sä oot keräämät pikkuhiljaa. Se on aina se, että sut rampautetaan ja sitten sut pitää niinku nousta uudestaan. Nyt pitäisi olla niinku sellainen päinvastainen, että aika pitkälle saisit olla niinku ihan voimies tunnossa, ja sitten kun sulta otetaan jotain pois tuntuvasti, kaikki tapetaan. Siis herra Jumala, siis niinku se elokuvat ja TV-sarjat, niinku lähtökohta on semmoinen se meidän peruspäivä, että kaikki on ok. Se kaikki on ihan jees, että niinku se, että sulla on rakastava perhe, ja sitten kaikki mulle rakas kuolee, ja se ennätys downereissa ja peli alkaa siitä. Että se sillä tavalla se pitäisi lähteä, niin sitten saada se draaman kaari, että niinku, ihmiset pystyisi samaistumaan jonkun 30 sekunnin intron perusteella, että ai täällä on perhe, ai ei ole enää. Salkkareiden Ismon elämä joka viikko. Kyllä, mutta mun mielestä me ollaan tästä aiheesta, niin kun me ei saada enää paljon ei, kohta kierrättäen jo kehää. Kyllä, tästä kivestä ei enää tiristä kuin verta. Kuin kissa kuumaa puumaa. Tosiaan liity keskusteluun ja kerro meille, miten olimme väärässä ja kertaa omat muistosi. Kyllä. Haluamalla tavalla. Ja jonkin verran meillä on kysymyksiä tullut. Just meillä se, että onko meillä aikaa kysymyksille? Jules, meidän some-officer. Kyllä meillä on aina aikaa muutamalle kysymykselle. Okei, otetaan ensimmäisestä. Hei, mikä teidän mielestä paras vissyvesimaku? Mä tykkään Novellen ihan perus sitruunasta, ja sitten on näitä, mitkä on niitä vähän makeampia, mitkä on niitä sinkkijuttuja. Sinkkiä ei, mitä niissä on aina? Jotain passionhedelmää ja vaniljaa vai kamomillaa. Mutta niissä on kaloreita eri tavalla sitten ja kaikkea. Niitä ei pysty liikaa kyllä vettä. Aika perus sellainen
olisiko se Bon Aqua tai Novelle, jompikumpi näistä isoista, mutta toi Villivadelma. Villivadelma on paras kyllä. Rainbow's ja Tropicalla. Vissu on siis tosi hyvä, ihan normaali mä se on just hyvä, semmoinen kunnon kuplane ja kupliva ja semmoinen, että sitä voi vähän pureskella sitä jumala. Kossulla mahaa. Kovaa vettä. Kossulla se on tosi jees. No niin. Okei. Hetkinen, täällä on sopimattomia kysymyksiä. Ei, se jätetään ne sivuun. Ei, kun kysy se sopimaton, vaan mulla on hyvä vastaus se. Okei. Okei. Anna tulla, Julle. No, mikä on vaimonne kuppikoot? Sulla, täällä on ainoastaan yksi vaimo, mutta mä haluan nostaa tähän näin, että se tykkää muumimukeista. Se on Iittalan taikasarja. Onko? Joo, se on Iittalan taikasarja. Vähän isot ne, kyllä. Joo, mutta se tykkää erilaisista. Ah, okei. Kuppi kuin kuppi, niin kaunis. Okei. Ja sitten me ihmetellään, miksi meillä on näissä kuulijoita. Sitten hyvä vastaus. Herra Kanto kysyy, noniin, että mikä on teidän suhde kilpapelaamiseen sen eri muodoissa, kuten speedrunaus ja e-sports? Mä en ole minkäänlaisissa väleissä enää. Poltettu kaikki sillä. Me soiteltiin jouluna. mä arvostan, mä kunnioitan, mä haluan niille pelkästään hyvää, mutta mä en itse ehkä saa niin paljon irti siitä. Mä oon pudonnut kelkasta, mä oon jo vanha persereikä, kohta 30. Se on tommonen vanha mennä kyrpä. Niin mä oon siis pudonnut täysin kelkasta, mä en saa mitään kiksejä siitä, että mä katten sitä, mä oon yrittänyt ja kaikkia hyvää toivon ja menestystä. Ja taitavaa puuhaa. Niin, kyllähän mä sen mutta se on vähän kuin shakkia katsoa shakkiottelua. Joo, siis about niin kuin, mä ymmärrän ja mä tajuan ja mä arvostan heidän taitojaan ja osaamistaan ja mutta älkää nyt tänne tulla. Musta tuntuu, että mun kohdalla se on se, että mulla ei ole sellaista peliä, jota mä pelaan koko ajan. Niin siksi mä en myöskään niinku tykkää seurata sellaista peliä, jota mä en myöskään itse pelaa. Mä oon sellainen yksin pelaaja, niin kuin yksin niin, pelikampanjoita ja läpi, niin siitä nyt on vaikea. Joo, silloin kun joskus pelasi CS, niin ehkä katteli CS-livenä. Se on, kun pelasin Rocket Leaguea paljon, katteli ehkä muutama matsi Rocket Leaguea, mutta nyt kun niitäkään ei tule pelattua, niin en mä kyllä niitä katokkaan. Joo. Siis mulla taas, mä seurasin jossain vaiheessa Overwatchia, sitä oli tosi kiva katsoa vaan. Silloin se oli mulla, että joko laitat Netflixissä niin Friendit. Niin se on tosi paljon värejä. Tai sitten Overwatchia. Siis se oli vaan semmoinen, että se on helppo seurata, sä ymmärrät suunnilleen, mä oon pelannut varmaan yhdessä 2 tuntia kyseistä peliä, mutta siis mä niinku ymmärrän sen. Ja sitten toinen oli toi Awesome Games Done Quick, se on semmoinen niinku rituaali. Niin, speedrunit on kyllä kiva. Kyllä, niitä on kiva katsoa sitten kootusti, kun pelataan vähän huonompiakin ja semmoisia ei niin yleisiä pelejä. Niin. Siis mä tykkään kyllä niinku katsoa, kun striimaa speedrunaa ja mä katson niitä fail compilationeita, kun se frame perfect. Ja siis ei johdu siitä, että mä oon vahingoniloinen, vaan mä rakastan. Rakastan, kun se millaisella tunteella ne suhtautuu näihin. Se siis mä en tiedä, miten mä kiipeen ylös tästä. Tämän takia Pasilla on se poltettu sillan sinne spironomiseen. Joo, just tätä. Mä katsoin vaan eläinkirjoitusvideoita ihan niiden tunteiden takia. Herran jumala. No niin. Julle, seuraava kysymys. Pada siihen merkkiin. Oi, no niin. Anna tulla. Sitten seuraava tulee Xofelta. Ja tosiaan nämä kaikki kysymykset luetaan siis Discord-kanavaltamme. Ja Xofe kysyy, että kaipaatteko nuoruutta? Kyllä, joka päivä. Usko vaan, kysyn vaan kuinka paljon. Ja kysymys jatkuu, ja soitinpelejä. Viimeksi eilen mietin soitinpelejä taas. No mä oon tässä vähän niinku itse herätellyt uudestaan sen Rocksmithin kanssa, että se ei tietty ole sama asia kuin nämä lelusoittimet, mutta kyllä siinä tulee sitä samaa fiilistä, että seuraa näytöltä niitä nuotteja, soittaa sitten mukana. Niin, on siis sitä samaa joo. Niin. Kyllä siis mulla on niinku paljon lämpimiä muistoja mun myöhäisteiniältä poikamiesboksista, kun pelattiin kaverillekaan rockbändiä ja joku yritti laulaa. Joo, rockbändiä. Joo. Sitä koko settiä. No saatan olla 20-21. Niin sitä mäkin, että sä et enää teini ollut, kun mä tein sitä. No mutta siis mulle niin kuin 17-22 on semmoinen myöhäisteini. Mulla 16-29. Just näin. Pidä toi nuorekkuus. Mä oon tällainen. Pidä toi nuorekkuus. Sen jälkeen pitää ruveta mennä töihin, kun rahat loppuu. Joo, siis kyllä.
Kaiholla ajattelen. Nuoruutta ei kannata ruveta kaipaamaan, koska sitä ei koskaan saa takaisin. Aika entinen ei koskaan palaa. Totta kai silleen lämmöllä muistelee nuoruutta, mutta mua ei niin kuin enemmänkään se kaipuu, vaan että on ahdistus siitä, että on kohta 30, oikein tiedä, että mitä tässä tulee sitten tekemään ja kaikki ajatusta. Ja... Ei, mä oon 29. Aika se täytät tänä vuonna. Kuljettaa vain salaa. Jatkoon nuo riimit. Julle, seuraava kysymys. Tuliko taas näin sipuun? Valmis. Anna tulla vaan, ihan rohkeasti. Ei, mä en ole vaan valmistautunut. Use your words. Okei, Spiritilt tuli kysymys, että mitä ajatuksia herättää yleistyvä pelien sisäiset kryptovaluutat? Itse asiassa tämä on hirveän mielenkiintoinen aihe, kun se just katsoi, kun joku pelasi Robloxia. Ja siellä on ne R-dollarit, eli Roblox-dollarit, joiden kurssi ei vastaa mitään dollaria. Niin se musta tuntuu, että se sitä vieraannuttaa se rahan arvosta. Voisin ehkä väittää, että mulle kävi samaa joskus Habbo-hotellin aikaa. Niin siis, oli pakko saada, mitä ne oli? Kamaa. Oli pakko saada kamaa. No siitä kutsuttiin kamaa. Joo, niin kutsuttiin. Mutta siis, mitä kolikkeja siellä kerättiin? Kolikki. Mitä se on, niin kuin haetaan siitä, niin potletteja tai jotain tällaisia. Poletteja. Potletteja. Kotletteja. Kotlet. Fosfaattia. Toi just on vähän niin kuin nyrkkisääntö, että jos sä laitat mikromaksuja sun peliin, niin, ja sä haluat oikeasti tienata sillä, niin että se, että sä et käytä niitä dollarihintoja siinä, silloin niin. Kun sä ostat asiaa sillä eri valuutalla, se on just se, että se on tarkoitus vieraannuttaa, koska sitten ne ei tajua, että, joo, siis niinku, siis, että paljon ne käyttää siihen. Se, että tutuin niinku käsitys Destinissä, niin mitä se oli, euro 90 maksu 200 sitä hopeaa. Mm. Että se, niinku, niin. Se, että saat, tosi vähällä sä saat paljon sitä. Tuntuu niin. Siinä vaiheessa. Niin. Ja sitten kuitenkin joissain peleissä on se kans, että kun ostaa tai käyttää aikaa siihen, niin saa niinku rahan arvosta kamaa sillä, mitä voisi taas myydä ihan reaalivaluutoissa. Team Fortress 2 hatut esimerkkinä. Mun kaveri rahoitti opiskelunsa aikana hattukaupoilla. Jotkut teki CS-aseiden skinejä. Ja... Joka siis näiden treidaaminen oikea raha vastaan niin. On Steamin ja niinku, käyttöehtojen vastaista. Mutta kaikki ansainta. Kukapa niitä katsoo? Kyllä. Kuka niitä seuraa? Mutta siis, mä vastustan sitä ajatusta, että se vieraannuttaa tuosta rahan arvosta. Varsinkin, jos laitetaan tuommoisiin peleihin, mitkä niinku on selvästikin suunnattu se nuoremmille. Ja sitten kun se vielä tehdään silleen, että on vaikka kolme eri sellaista kuvitteellista valuuttaa, se, että hämmennetään lisää. Joo, että just näin. On kolikkoja, kultaa, timantteja, rubiineja. Sillä just tehdään se, että sä et niinku pysty... oikeasti johdonmukaisesti niin laskea sitä, niin, että miten sä pelaat ja mitä sä saat, kuin että mitä sä saat rahalla. Ja tää just liittyy vähän niin kuin samaan kysymykseenkin, että Spiritilta myös tämäkin, että mitä tulee mobiilipeleihin, että tuleeko puhelimella pelattua. Ja just puhelinpeleissä se nämä niin kuin mikromaksut ja nämä, ne on vaan... Ne on röyhkeimmillään siellä. Ne on röyhkeimmillään, kyllä. Melkein mikä tahansa iso peli, niin siellä on tollaista... Niin mikromaksuilla sillä peleillä. Ne tekee niin perhanasti rahaa. Niin. Se on ihan siis toimiva systeemi. Niin se on toimiva systeemi. Ihmiset tekee sillä rahaa ja firmalla pyyhkii hyvin. Että, Mä ymmärrän. Niin. Siis ei ole vaan mulle. Ei ole mulle. Se on niin ansaintamodeli. En pelaa itse kännykällä juuri mitään. Jotain, niin kuin, jotain sudokuu saattaa. Kyllä se on se Switch sit mukana, jos jotain haluaa pelata. Mä tosiaan niin kuin, mä näkisin sen vaan... semmoisena asiana, että se on mobiilipelien ansaintamalli, se on se systeemi, millä siihen ajetaan pelejä koko ajan. Eli free-to-play-pelit on yksi tapa, niin kuin millä oikeat, nyt sanotaan ei mobiilipelit, niin isompia alustojen pelit pyörii. Mutta mä en näkisi myöskään semmoista, jotkut oli hysteerisinä ja julistamassa sitä, että nyt kaikki, että kun mobiilipelejä halutaan keskittyä, koska ne tuottaa rahaa. Mobiilipelit ja FIFA tuottaa rahaa käsittämättömiä määriä, Fortnite tietenkin. Niin että miten nyt käy sitten niin kuin näille pelaajien peleille, eli yksin peleille, mitkä ei tuota mitään. Nehän on ihan riskipeliä, se on niin kuin elokuvan tekeminen, ei se kannata lähtökohtaisesti, vaikka olisi kukaan pääosassa ja käsikirjoittamassa. Ja ei, muuta. Varsinkin kun se elokuvilla on hieman suurempi yleisö kuin esimerkiksi videopeleillä. No sekin riippuu. Tässä vaiheessa. Mutta mahtavasti RDR2 taas osoitti sen, vaikka siinä on verkkopelikomponentti, joo, mutta siis periaatteessa yksin peli ja myi valtavia määriä. Kyllä noita isoja pelejä aina tulee, mutta
semmoinen massahysteria siihen, että pitäisi mennä tuonne mobiilipelipuolelle. Ja kaikki Kiinaan. Kaikki tekee Diablosta seuraavaa, tulee tota mobiilipeliä. Pöydät pyöri ympäri, pelaajat sai kuulla tästä, että tulekaan Diablo 4, vaan tulee mobiilipeli ja muuta. Siis sitäkään niin kuin sitäkään mä en ajanut sitä valiikkia siitä. No se oli kukaan ei ollut luvannut Diablo 4. No sitten oli vähän sanottu, että hei Diablo-fanit, nyt tulee jotain isoa, että kaikki on sille ostanut lippuja ja lentänyt sinne. Okay. Hei, mä oon nyt yleisössä kuin Diablo 4, ja sitten oli, että hei, sä voit pelaa tätä sun kännykällä. Joo. Niin se oli se, niin kuin se juttu. No se. Mut joo. Joo. Ja vastattiinko me mihinkään kysymyksessä? Me oltiin vastaan. Me seuraamme tilannetta. Ja ei pelata hirveästi mobiililla. Joo, kyllä, hyvä. Mm. Ja Pulivääpeli kyseli sitten, että onko teidän kaveripiirissä sitä yhtä tyyppiä, joka vähän katsoo pitkin nenän vartta ja jonka mielestä pelaaminen on lasten juttuja. Ja mun mielestä, mun mä sanon piirissä heti, että ne ei ole mun kavereita sitten. Joo. Sillat on poltettu. Ei, koska yleensä ihminen, jos ne kavereita hankkii, niin ne on samanmielisiä. Hmm. Niin en ole koskaan joutunut kuuntelemaan arvostelua valitun harrastukseni johdosta. Ei, mulla on kaikki läheisimmät kaverit on aika lailla samantasoisia ja pelaajia. Ja jos on tullut niin vastaväitteitä, niin kyllä mä kurkkuun lyö. Niin. ei ole kaveriporukas kyllä semmoisia, jotka niinku nillittäisi tuommoisesta niinku kuittailisi. Enemmänkin sillä on niinku vanhemmat sukulaiset silloin aikanaan, kun pelasi paljon videopelejä. Et siinä se lapsi vaan pilaa elämänsä eikä tee mitään. Ja kukas tuli luolastaan? Sitten jossain vaiheessa, kun paljastuu, en tiedä mitä kautta se tuli. Jumala. Mitä herättiinkö sinä just näin vihdoinkin päivää? Mitä muuta tuota kautta tuli selville, että jossain vaiheessa rupesi tienaamaan jopa rahaa sille, että arvosteli videopelejä, niin sitten se, niinku, se muuttui se valitus, mutta siitäkin on niinku muutama vuosi vasta. Sanotaanko tienaamaan rahaa vai ansaitsemaan elantonsa? Ei ansaitsemaan elantonsa, vaan silleen, niinku, että se ei ole vaan persnettoa. Niin. Se ei ole vaan persnettoa. Että jokes on them, nyt niin on tää podcasti. Rahaa tulee ovista ja ikkunoista. Mutta jos haluat mainostaa meidän kanavalla, niin controller.kanava@gmail.com. Pasi, onko sulla kaveripiirissä tommosia näätiä? Ei ole, luojan kiitos. Näätiä. Näätiä. Kyynaamaisia näätiä. Niin, kyynaama, se on muuten unohtunut. On unohtunut, sä oot viljelystä aika paljon. Täytyy ottaa kyynaama takaisin. Ottaa työkalupakkiin takaisin. Ja Eero kysyi sitten, että kuka siellä netissä on. Ai itse, se on kyllä. Mä en tiedä, Telian mainos. Telian mainos, pitkästä aikaa niin kuin ärsyttävä mainos. Pätkiikö Fortnite? Siis herran vuosi 2019 ja sulla pätkii netti. Joo. Et ansaitse. Siis mun mielestä on vaan paras se kiakasu. Mä en tiedä, jos Faija pelaa boksiin, Jaska pelaa boksiin ja poika pelaa Fortnite. Eikö mutsi pelaa Fortnite? Okei, okay, no niin, mutsi. Eikö näistä Telian mutsi olikaan? Telian mutsi. Telian mutsi. Stor Lillemur. Totta, oliks ne siinä vai? Onks siellä, vielä jotain? Ei nyt jätetä sitä tohon. Kuka siellä? End on a high note. Sit nopee, what's the deal with airplane food? Yes! Kiitos, Piritti. What's the deal with airplane food? Veisen kysyy, että mitä hahmoja meinaatte Smash Ultimatessa ja sitten mikä on paras kaverisuhteiden hajotuspeli? Kaksi kysymystä. Super Mario Party viimeisin, mistä on hyvä rikkomaan kaverisuhteet. Mitä meinaat? Vastataan yksi kerrallaan, eli mitä meinaatte on se eka? Että mitä mainataan? Mitä me mainataan? Niin. Kirby, okei, parhausjärjestyksessä, koska kolmehan pitää valita. Joo. Mun mielestä, koska siinä tietyissä kohdissa pitää olla kolme hahmoa kentällä. Linkki, totta kai, Link, paras. Mm-hmm. Kirby, ja sitten on aika, mikähän se olisi? Se on Donkey Kong. Tässä hiottu. Mulla on varmaan hidas, mutta vahva. Mulla on varmaan toi Kratos, Jack and Daxter ja Raiden. Cross platform. Siitä paremmasta Smash-pelistä. Mä en kyllä vaan ole päässyt tuohon Smashiin käsissä. Mulla noin tappelupelit on tollasia, että ei vaan. Mites World of Light? Mikäs se on? Se on se yksin pelikokemus. Niin, se. En mä vaan tappelupelistä välitä. Se ei vaan. Kyllä mä yritin, mutta ei se lähtenyt. Parhaasi teit. Mä sanon vaan, että ainoa tappelupeli, mitä mä pelaan, Mortal Kombat, ja siinä mä mainaan Ermakkia. Punainen ninja. Mikä se toinen kysymys oli? Niin, kaverisuhteiden hajotuspelit. Eli Monopoli. Venäläinen ruletti. Konkreettisesti hajottaa ihmissuhteita. Mä sanon Portal 2, koska mä pelasin sitä väärän henkilön kanssa. Oma vaimosi. Ei, ihan kaveri kanssa. Se meni vaan vitsiksi. Ettekä juttele vieläkään. Se meni vitsiksi. No, se meni silleen, että
on se, että okei, nyt meidän pitää tehdä yhteistyötä. Sitten se kaveri ottaa sen laatikon, heittää sen veteen koko ajan. Ja sitten on se, että nyt mä suljen tämän pleikkarin. Okei. Siis me pelattiin Freddin kanssa joskus aikanaan, kun me järkättiin. Mä oon puhunut kästissä aikaisemminkin, että me ollaan vuokrattu mökki tuolta Pornaisten Skutsista, joka ei ole mun talo. Niin ja viety siinä. Tarviiko Pornaisten perään vielä lisää, että olisi skutsi erikseen? No se kyllä, koska siellä on kuule enemmän skutsia kuin se, missä sä kävit. Ja metsästä on muuten kysymys meidän Helsingin ulkopuolisille kuulijoille. Jatkaa asuu jossain skutsissa. Siellä sitten pelattiin Friendin kanssa yhdessä yössä tuo Portal 2 läpi. Se ei kovin pitkä peli. Mä ymmärrän tuon levottomuuden. Varsinkin siinä aamujen pikkutunneilla sitten, kun me laitetaan vaan niitä markkereita vaan jonnekin höhötellään. Sitten kun se saadaan Xboxin frame droppaamaan siinä, kun hakataan vasta. Mennään tonne. Se oli ihan hulvatonta. Meillä se ehkä yhdisti meitä enemmän kuin koskaan. Niin, niin. Se ei ollut kyllä se kysymys. Niin. Ei ollut. Monopoli. Mä en kyllä tiedä mitään semmoista ihan hirveätä kaverussuhteiden hajottamispeliä. En mäkään. Siis, en mä oikein näe tuollaista, että se mikä peli voisi tehdä tuolle. Siinä se voi laukaista sen parisuhteen pilaamisen joku muu kuin se peli. Siis on kaikilla on varmaan kaveriporukassa yksi tai kaksi henkeä semmoista, mitkä on todella kilpailuhalusia. Sitten joku, että sä huijaat ne pikku maisis pelaaja tai videopeliä, missä piäkset ne. Siis joku ihan niin kuin puhutaan sitä Buzz-tietovisasta. Että ei niin kuin ymmärrä, miten se ohjain toimii jostain syystä. Niin se on tietenkin, siinä voi vähän palaa hihat hetkellisesti. No, mulla on kaveri, joka on se käsittämättömän hyvä, okei, ylimyynti, mutta tykkää pelata tosi paljon nänäriä. On ollut todistamassa, kun joku toinen ihminen löylyttää häntä nänärissä. Niin siitä niinku puuttuu täysin se sportsmanship. Siinä vaiheessa, jos hän häviää, niin sitten se on silleen, että jaha, paskapeli. Hyvä, että ei niinku ohjailenna siinä tilanteessa. Huutaako se, kuka siellä netissä? Joo, se huutaa, että kuka siellä netissä oikein on. Laajempi kaista kaikilla. Kuka siellä netissä oikein on. Tämä on kuin Teletappien jakso. Sitten selvitetään. Ja se on todennäköisesti Nuunu, joka siellä on. Teletappi shoutout. No niin Julle, onko siellä vielä kysymyksiä ennen kuin tämä menee ihan hyvä herra Drunkvist kysyy sitten, että jos te kaikki nussisitte keskenään, niin kuka voittaisi? Kuka voittaisi? Ihmittava. Siis kaikki mä sanoisin näin. Hyvä kysymys. Me kaikki voitettaisiin. Kaikki voitettaisiin. Siis mehän voitettaisiin, mutta kaikki, jotka sattuisi näkemään, niin hän olisi ihan helvetistä. Tämä on niin kuin Alien vs Predator. Whoever wins, we lose. Nimenomaan. Nyt meni sekin boksartiin ihan uusiksi. Markus, mitä sä ajat pelaa? Siirrytään jo. Loppusanoihin, mitä aiotaan pelaa jatkossa? Mulla on työn alla tällä hetkellä uusi Metro. Joka julkaistaan 15. päivä. Joo, arvioa varten oot siinä pelaamassa. Siinä on sitten. Ei meillä, mutta sun palkanmaksajalla. Pelaajaa. Sun elannonmaa. Kyllä. Hok-elannonmaksajalla. Ja sitten Kingdom Hearts 3 yllättävän hyvin koukuttanut. Edelleenkään mä en ymmärrä yhtään siitä taustarista, siis niin kuin täytyy sanoa suoraan, mä en ymmärrä taustarista mitenkään välitä. Mä vaan haluan mennä niihin uusiin Disney-maailmoihin ja niin kuin yllättyä, että siitä ne oikeasti ne hahmot näyttää kuulostaa samalta. Ja niin kuin mä tunnistan ne leffa niin kuin miljööt niistä, se on ihan mahtavaa. Pelinä en osaa vielä sanoa, ihan ok. Mutta se, ja sitten on Apex, pelasin ensimmäistä kertaa eilen. 10 matsia, 2 voittoa 10:stä. Ja mä en oo siis hyvä Battle Royaleissa. Siis oli hyvä tiimi, mutta siis siinä voi pärjätä hyvin helpostikin. Senkin takia suosittelen. Ja sitten oli vielä jotain. Switchillä mulla oli... No mulla on Hollow Knight ollut nyt semmosena niinku nukkumaanmenopelinä. Mun Switchi siinä sängyn vieressä ja sitten sen aina se 15-20 minuuttia tahkoo sitä eteenpäin ja sitten tallentaa. Ja se on siinä. On mahtava peli. Mullakin on sängyn vieressä konsoli Vita, jolla mä just ennen nukkumaan menoa pelaan sitä Papers, Please, ja just kaikilla yritän päästä olla mahdollisimman. Nyt, vitsi, se on niin hyvä peli. Mä oon pitkä ja mä kunnioitan, että mä arvostan. Mä oon kiitollinen siitä. Monta tunnetilaa. Mä oon kiitollinen siitä, että siinä voi mennä pari päivää vaikka takaisin, jos hommat menee paskaksi. Et ei tarvi aloittaa kokonaan, koska siinä voi mennä oikeasti. Nyt tällä hetkellä mun runi on joku melkein 6 tunnin pituinen. Niin
siinä, jos niinku pitäisi aloittaa alusta, niin mä en enää ikinä pelaa sitä peliä, mutta nyt kun mä voin mennä vaikka 3 päivää taaksepäin siinä pelissä, niin mä jatkan sitä yhtä runia siinä. Mutta muuten mä jatkan hevosten kanssa bondausta, koirien silittämistä RDR:ssä. Ja, Game of the Year. Niin, tämän vuoden Game of the Year. Parhaat God of War oli viime vuoden. Ja Spider-Man. Mutta muuten kyllä munkin on pakko nyt sitä Apexia nyt, koska PUBG oli niin iso juttu silloin joskus. Niin... Hitti Apex. Apex? Kyllä. Kyllä. Sitä myös. Mitäs Pasi? Tai Konsta? No, mulla on nyt Resident Evil 2 edelleen kesken A-puoli. On läpästy, joten B-puoli Clairella on nyt aloitettu, mutta se on muuten vaikeampi kyllä se B-puoli, on. Huomaan heti. Niin, mikä se on vaikeampaa? No, ainakin niin, mulla on alussa niin kuin joku 600 zombia samassa paikassa ja Mr. Rex perässä ja 2 ammusta, niin sille niin kuin todella vaikeaa. Eikö se on makea se revolveri se? No joo, on, kun se, varsinkin kun se lataa sitä ihan niin kuin järjettömän kauan. Joo, se on makea, se on silleen, että se ampuu sen niin kuin ihan törkeän nopeasti tyhjäksi, niin ja sitten se on niin kuin yksi kone kerralla, joku liikkeri tulee päälle. Näin on. Ja sen lisäksi, mitä no CS on väännellyt tässä ihan tasaiseen tahtiin. Ja käännellyt. Joo, tasaisen ja tappavaa. Apexiakin kokeilin tuossa yhden matsin, no se nyt oli Battle Royale. No. Eipä nyt kai sen kumman. Worms Battlegrounds sä pelasit tos yksiltä. Joo, kokeiltiin, joo. Sä näit sen. Jumala, kaikki. Stalkataan sua. Joo. No miten ei, se Pasi pelaa? Sitten frendikä ja todettiin, että ei tää kyllä ole niin hauskaa kuin joskus nuorempana. Niin. Worms oli kyllä yllättävän hauskaa. Siinä on kyllä yksi peli, jota niin kuin ei tajuaisi varmaan, jos niin kuin nyt heitettäisiin eteen sille pelaappa tänne. Varmaan vaan niin kuin suorittamalla pelaisin. Sitä... Eikä nauraisi vaan sille jollekin halleluja pommille. Se on ihan mahtava. Halleluja. Kyllä mä vastaan niitä suomalaisia. Henkimen! No onhan se hauska. Pommi tullaan! Itälätestissä se Apex, ja mä ajattelin nyt... Minäpä sanotaan äitille. Mitä äitille? Apex-testi huomenna tänä asennus samalla kuin editoin juurikin tätä podcastia, jota juuri nyt kuuntelet. Eli tässä vaiheessa todennäköisesti on asennettu. Ja mä ajattelin myös haastaa itseäni niin ystävänpäivän osalta kuin myöskin vihdoin ja viimein. Mulla on nyt ollut CSGO asennettuna koneelle 4 vuotta, 3 vuotta, sanotaan 3 vuotta. Ja mä en ole vieläkään pelannut yhtään komppimatsia CS. Niin, milloin me mennään pelaa CS? Toki mä kutsun Pasi myös sut, mutta mä mietin, että jos kontrolleri Discord-kanavalta löytyy halukkaita pelaajia. Sitten saattamaan ränkki pitää olla. Sitten saattaa samalla niin kuin huudeella oleva ränkki. Ai tarvitsee olla. Ai helppo. Jos sä pelannut yhtään, eikö jengi voi vaan aloittaa alusta? Konstanko. No siis murfailla on niin kuin se voi, mutta en mä tiedä. Siniset puvut päälle. Joo, nappaa sieltä, kun sä oot nyt ammattilainen, niin sä voit nappaa sit muutaman voitun, niin se nousee se ränkki hyvin nopeasti. Niin, totta kai. No, se, mä ajattelin, että se olisi ollut hirveän hauskaa se kokki lähteä yhdessä. Se ihmisten me voidaan pelaa vaan vähän ensin. Toki mun täytyy vaan pelata muutama matsi itsekseni. Mutta joo, se olisi kyllä hauskaa. Ja tulkaa pelaamaan sitä Apexin kanssa pleikkaa. Mutta joo, se vaiheessa, kun mä saan... Joo, tulkaa. Se on helpompi. Se on helpompi voittaa kuin PC:llä. No enpä nyt tiedä. On. Onko varma? On. Mutta joo, olisi kiva saada tuosta kontrollerin se Discord-väestä jonkinnäköistä... No olisi meillä peliseuraa kanavaa siellä. Oli meillä jonkinnäköinen siellä, mutta se, nyt kun päätetään vaan, että pelataan CS... Niin sitten pelataan. Tänä viikon loppuna vaikka. Oi, sunnuntaina pelataan koko viikon loppu. Komppia, ei koko viikon loppu, no, vaan se sunnuntaina. Se käydään hakkaamassa muutama rundi. Sunnuntai-iltana voitaisiin ottaa, mutta katsotaan, mikä ettei. Tulkaa seuraamaan kontrollerin Discord-kanavalta, mitä tässä asian suhteen tapahtuu. Linkki löytyy meidän kuvauksista sekä videossa että audiomuodossa. Ja jos kuuntelet meitä audiomuodossa, niin muista myös tilata meidän YouTube-kanava kontrollerin nimellä. Ja myöskin muista sosiaalisen median kanavista meidät voi löytää vielä näin loppuanekdoottina. Kyllä. Sitten se on ensi kertaa. Tataa. Moi moi. Tämä on sata Master Chiefia. Tämä on Spartan ja Mood Camp. Miltä kuulostaisi? Älä tämä justiin sama keskustelu käyty siellä boardroomissa. Siellä on Spenceri heittämässä tikkaa nurkassa ja jatka tuossa pitchannut, että hei, mikä on parempi kuin yksi Master Chief? No sata Master Chiefia.